Jees, Game Podcastissa tällä kertaa debaatti, Bitcoin vastaan kulta. Meillä on täällä studioyleisö, kiitos kaikille, kun tuutte mukaan. Ja sitten te, jotka olette siellä kotona, niin kiitos, että tuutte seuraamaan. Meillä on täällä kulta-asiantuntija Samu Laakso, talousasiantuntija Tuomas Malinen ja Bitcoin-asiantuntija Rafael Eronen. Joten eiköhän saada hyvä keskustelukäynti, jos teille tulee jotain kysymyksiä, niin jossain vaiheessa otetaan myös niitä mukaan. Mutta lähdetään heti keskusteluun tai debattiin. Aloitetaan vaikka Rafaelista, niin kerro vähän sun näkökulmaa, kuka oot, ehkä vähän taustaa ja mistä näkökulmasta tarkastelet tätä asiaa. Joo, no tässä tulee ehkä vähän tämmöinen pitempi puheenvuoro nyt, että ensinnäkin mun mielestä monet tietää jo, että mitä kulta on, mutta hyvin iso osa porukasta ei välttämättä tiedä, mitä Bitcoin on. Mutta jos nyt aloitetaan itsestäni, niin siis tälleen lyhyesti, että mun nimi on Rafael Eronen ja mut tunnetaan tuolla netissä nimellä Rafe ja BTC Paradigm. Mä siis perehdyin Bitcoiniin noin 9 vuotta ennen kuin mä edes pääsin perusjutuissa perille. Ja varsinkin jos sä oot mennyt ja kuunnellut jotain valtamedian tai keskuspankkiirien kommentteja siitä, niin siis se työ, mitä sul menee ja aika ja vaiva siihen, että sä pääst pois oppimaan kaikesta siitä, mitä ne on sulle tuputtanut, niin se on jo iso työ. Mutta jotta Bitcoinia pystyisi ymmärtämään, niin mun mielestä pitää vähän ymmärtää sitä rahan historiaa. Ja mä haluaisin esittää siitä just tämmöisen oman ainakin teoriani, että miten se on mennyt ja mitä me itse asiassa ollaan päädytty kultaa. Eli just tämä, mitä sä Tuomas kysyit aikaisemmin tosi vuosia sitten, ihmiset on ruvennut käymään kauppaa. Ja sä jos oot se henkilö, joka oikeasti myy jotain järkevää muille, niin mitä sä pyydät niiltä niin kuin vaihtokaupassa? Tiedätkö, eka ollaan käytetty just kaikkea ihan sama kanoja, lehmiä, lasikiviä, tai niin kuin lasikuulia ja oravan nahkoja ja kaikki muita tämmöisiä. Mutta kaikki aina, mitä sä oot yrittänyt pyytää vastineeksi sun palveluista tai tuotteista, joku aina keksii jonkun keinon ruveta tuottaa sitä rahaa hemmetin helposti ja halvalla. Olkoon sitten vaikka, että sä pyydät oravan nahkoja, niin joku keksii kyllä keinon ruveta farmaamaan oravia hemmetin paljon silleen, että se pystyy mennä ostamaan kaiken sun ajan, sun palvelut tai sun kaiken omaisuuden hyvin helposti pois. Ja just, että mikä on ollut semmoinen assetti, mitä ihmiset ei pysty ihan tosta noin vaan farmaamaan, luomaan tyhjästä tosi helposti lisää. Se on ollut kulta. Se on justiinsa se tärkeä juttu, että koska se on niukka ja se, että sitä ei kukaan pysty luomaan tyhjästä, se on reilu systeemi. Ja se on ollut mun mielestä se syy, minkä takia ihmiskunta päätyi kultaan. Mutta sitten, että minkä takia Bitcoin luotiin? No, kulta on tosi hyvä just noista rahan ominaisuuksista. Se on niukka ja sitä ei kukaan tosta noin vaan luo tyhjästä, mutta se on tosi huono jollain muilla osa-alueilla, niin kuin esimerkiksi liikutettavuuden suhteen, tai verifioitavuuden suhteen, tai jaettavuuden suhteen. Se on aika kömpelö. Mutta miten me ollaan pystytty skaalautumaan ja saamaan nämä rahan hyvät ominaisuudet käyttöön itsellemme myös kultasysteemissä, niin se on aina ollut sitä, että meidän on pitänyt antaa se kulta jollekin keskitytylle, kolmannelle luotetulle osapuolelle, joka pitää siitä huolta ja muovaa siitä jotenkin helpommin käytettävää. Se muovaa siitä jotain just luomalla vaikka jotain omia hupikuponkeja tai digitaalisia digikikkareita tai muita, jotta pystytään saamaan just se liikuteltavuus, se jaettavuus, kaikki nämä ominaisuudet käyttöön. Mutta meillä ei ollut parempia vaihtoehtoja kuin nämä keskitetyt osapuolet aikaisemmin. Ja Bitcoin tavallaan, sen pointti on just ratkaista tämä. Eli mitä jos me pystytään ottaa ne kullan hyvät ominaisuudet, reilu järjestelmä, missä ei kellään ole mitään erityisoikeuksia, missä meillä on niukka assetti, mitä ei luoda yhtään tyhjästä lisää, tosta noin vaan. Ja missä on just tosiaan reilut säännöt, ja ei ole mitään keskitettyä tuommoista kolmatta osapuolta, johon meidän pitää luottaa. Me voidaan luottaa, jos me halutaan ne hyödyt, mitä siitä saa, mutta lähtökohtaisesti, pohjaprotokollana, se skaalautuu kansainväliseen kaupankäyntiin maailmanlaajuiseksi rahaksi ilman luotettuja kolmansia osapuolia. Sä voit tehdä itse kaiken. Sä voit verifioida kaikki sun omat bitcoinit, sä voit jakaa ne pienempi osia, liikutella helposti ilman kenenkään lupaa. Ja tää on oikeastaan se, minkä takia mun mielestä Bitcoin on merkittävä, minkä takia se ylipäätään kehitettiin. Se ei ole mikään pontsi, se ei ole mikään pyramidihuijaus, niin kuin monet just valtamediassa haluaa sen koettaa maalata. Mutta mun mielestä kyseessä on oikeasti tosi mielenkiintoinen ja maailmaa mullistava teknologia. Saattaa olla jopa paljon merkittävämpi kuin mitä nyt tällä hetkellä kukaan meistä osaa olettaa. Hei, onko tässä vaiheessa niin pitkä hyvä vastaus? Mitä studioyleisö on mieltä, annetaanko pienet aplodit sille? Ketkä täällä on Bitcoinin puolella? Se nähdään kohta, mutta tästä kiitos Rafael vastauksesta. Ja Tuomas, kerro ihmeessä, että mistä perspektiivistä sä lähestyt tätä asiaa? No mä nyt sanon lyhyesti, että siis joo, olen ne, jotka nyt eivät saatu tuntemaan, niin
analyysi, ennuste, nykyään koulutusyhtiö, GNS-ekonomisen toimitusjohtaja, taloustieteen dosentti Helsingin yliopistossa. Sitä kautta sitten tässä keskustelussa se tylsä akateemikko, joka aina niin kuin tämä teidät hienot teoriat hautaa. Ja... keskisellä eri tuumarina. Niin, tai sitten lopussa ollaan silleen, että ne kummatkin on mua vastaan. Mä ajattelin, että se saattaa käydä, että tässä joutuu sitten jo. Mutta sitä voisi ehkä sanoa tähän alkuun, kun aloitetaan nyt tämä tylsä akateeminen homma, niin siis raha. Et me tiedetään, siis maailmankauppa on käyty ehkä noin 10 000 vuotta, mutta raha lähti oikeasti kirjanpidollisena yksikkönä. Mm-hmm. Eli siis muunnaisessa Mesopotamiassa, niin, kun kauppa alkoi, niin piti tietenkin keksiä jotain, millä niin kun nämä voidaan, millä voidaan jotenkin määritellä, mitä kukin on toiselle velkaa. Ja raha lähti niin kuin semmoisesta. Ja niin kuin jotkut finanssiarkeologit väittää, että raha keksittiin, tai siis itse asiassa kirjoitustaito keksittiin, että voitiin käydä kauppaa ja vaihteen, niin kuin tehdä vaihdantaa. Ja sitten se sitä eteni käytännössä silleen, että niin kun kansainvälinen kauppa pyöri siinä ja sitten oli maanviljelijöitä ja niillä tietenkin sato tuli milloin tuli. Ja sitten nämä kauppiat tuli silloin kun tuli, niin ne nyt ei aina, niin kuin, aina mennyt hirveän hyvin yhteen, niin sitten ruvettiin tekemään velkaa. Ja siitä se lähti. Ja sitten mennään Kreikkaan ja Kreikassa tuli ensimmäistä kertaa niin kuin oikeasti niin kuin, metallikanta. Ja niin kuin tavallaan kaiken arvo, ja siellä tuli pankkiirit. Ja sitten mentiin Roomaan, ja Rooman imperiumi siinä olisi mielenkiintoinen, että se pankkijärjestelmä esimerkiksi oli niin sofistikoitunut, että seuraavan kerran vastaava järjestelmä nähtiin sitten, kun tuli teollinen vallankumous 1700-luvulla. Se oli todella niin kuin poikkeuksellinen. Ja niin kuin ekonomisteille, niin kuin minulle, niin siis rahan pääasiallinen tarkoitus on olla vaihdon väline ja vastata aina siihen talouden toimialaisuuden määrään. Että sitä pitäisi aina olla se oikea määrä. Ja tämä on se tavallaan se kitka, mitä mä nyt tässä aiheutan näiden kahden herran välissä tässä, että aina palauttaa siihen niin kuin talouteen, että se pitäisi palvella sen niin kuin, tarpeita. Mutta tästä tulee varmaan hyvin mielenkiintoinen ilta, mutta eikä tämä nyt riitä tässä alustuksessa. Antakaa Tuomoksellekin aplodit, all right. Sam. Joo, tosiaan Sam Laaksun nimi ja Suomen kulta-asiantuntijaksi myös tituleerattu, joku sanoo myös kultaministeriksi, mutta se on inside-läppä se. Niin, mä itse siis 2016 rupesin perehtymään kullan historiaa ja se lähti oikeastaan siitä, että mua rupesi kiinnostaa jo nuorena rahan historiaa, eli mistä rahaa on tullut ja miten sitä käytetään ja niin kuin setelit oli hyvin mielenkiintoisia, että siellä on ihmisten kuvia ja sitten siinä on jotain tekstiä ja tällaista. Sitten mä rupesin tutkimaan sitä aikuisella niin kuin enemmän niin kuin rahan historiaa. 2016 rupesin tutkimaan kullan historiaa sitten, että miksi kultaan on alun perin lähetty ja miksi kultakanta on ollut toimiva järjestelmä aikaisemmin. Ja sitten perehdyin tähän meidän nykyiseen rahajärjestelmään ja sen ongelmiin ja siihen, että meillä on keskuspankit sun muut, jotka sitten päättää sen kierrossa olevan rahan määrän ja päättää sen, niin kuin, että miten paljon sitä rahaa pitää olla liikkeellä. Ja se ei välttämättä niin kuin ole aina niin kuin toiminut historiassa, että käytännössä se on aina epäonnistunut jossain vaiheessa, että kun on ollut tämmöinen keskitetty taho päättämässä, että miten paljon sitä kierrossa olevaa rahaa pitää olla, niin sitten tulee poliittisia paineita ja heikkoutta siihen järjestelmään ja niin kuin sitten luodaan liikaa sitä rahaa ja sitten romahtaa siitä, niin se on niin kuin yksinkertaisuudessaan kaikkien tällaisten kansallisten valuuttojen eli fiat-valuuttojen niin kuin historia. Ja tosiaan niin kuin oma näkemys tästä kullasta on se, että kulta on niin kuin 5-6 000 vuotta suunnilleen käytetty vaihdannan välineenä ensin niin kuin korujen muodossa ja sitten myöhemmin standardisoituna vaihdannan yksikkönä sitten. Ja käytännössä niin kuin ensimmäinen tällainen niin kuin iso kansainvälisen kaupan niin kuin aika nähtiin 1800-luvulla, kun ruvettiin siirtymään niin kuin kultakantaisiin valuuttoihin ympäri maailman. Eli monilla eri mantereilla oli samaan aikaan käytössä tämmöinen kultakanta, jolloin ne valuutoilla oli niin kuin olemassa suora ja fiksattu reitti, millä voidaan käydä kansainvälistä kauppaa. Niin se laajensi 1800-luvun loppupuolella tosi paljon kansainvälistä tiedonvaihtoa ja kauppaa. Ja tosiaan niin kuin, no kullassa on se 5-6 000 vuotta historiaa, mutta toki sitten kultaa myös luodaan lisää, mutta käytännössä niin kuin, kultahan on hajautettu niin kuin, todella laajalle määrälle ihmisiä ympäri maailmaa. Eli täälläkin mulla on kultakoruja tässä ja yleisössä loistelee jonkin verran kultakoruja. Ei ollut nyt tällä kertaa mukana muita kultakoruja, mutta suunnilleen arvioilta 1-2 miljardia ihmistä maailmassa omistaa kultaa muodossa tai toisessa. Yksityisihmiset ja yksityistahot on suurin yksittäinen kullan omistaja niin kuin alue. Ja sitten suurin piirtein saman verran on myös niin kuin, julkishallinnoilla, eli keskuspankeilla.
Eli se omistajuus on jo hajautunut todella laajalle. Sitä on 5000 vuotta käytetty rahana, niin yllättäen sitä sitten on käytetty jo kaikilla mantereilla, ja kultaa löytyy kohtuullisen sama määrä niin kuin jokaiselta mantereelta, sillä että siellä on ollut yhtä helppoa aikanaan niin kuin löytää kultaa, ja sitten se on sitä kautta niin kuin omien ominaisuuksiensa puolesta sitten tullut täksi niin kuin standardisoiduksi vaihdannan välineeksi. Ja mun oma teesi on tosiaan se tässä tähän debattiin tullessa on se, että 5000 vuoden aikana on kokeiltu monenlaisia rahajärjestelmiä, aina ollaan palattu kultakantaan. Se ei ole aina ollut valtiolähtöinen se palaaminen siihen kultakantaan, vaan luottamusvaltioon on kadonnut ja ihmiset on vaatineet jotain muuta vaihdannan välinettä. Ja sitten ollaan päädytty kultaan, koska se on historiassa ollut se, joka on aina säilyttänyt sitä arvoa tähänkin päivään asti. Ja tosiaan kaikki indikaatiot näyttää siltä, että keskuspankit ympäri maailman on varautuneet tällaiseen niin kuin seuraavaan valuuttajärjestelmän uudistukseen, joka viimeksi tapahtui 71 vuonna, kun Yhdysvallat lähti tästä niin sanotusta kultakannasta pois. Eli se toimi vähän erikoisella tavalla, mutta oli periaatteessa niin kuin kultakanta 71 vuoteen asti. Ja nyt sitten ollaan oltu tässä niin kuin nykyisessä kansalliset valuutat on ollut se ykkönen käytännössä maailmassa. Ja viimeisen 10-15 vuoden aikana on kasvava määrä indikaatiota siitä, että valtiot ympäri maailman varautuu siihen, että okei, tämä Yhdysvaltojen dollari ei välttämättä enää ole jatkossa sitten se ykkösasia. Eli ollaan luotu kahdenvälisiä kauppasopimuksia eri maiden välillä, etenkin Kiina ja Venäjä on johtanut tätä kehitystä, eli luoneet kahdenvälisiä kauppasopimuksia, joissa ei käytetä sitä Yhdysvaltojen dollaria siinä settlement-välineenä. Ja tosiaan sekä myös sitten Euroopassa on oikeastaan ihan mielenkiintoista ollut seurata, että keskuspankit on päivittäneet omia kultavarantojaan. Eli on ollut niin kuin jotain 1800-luvulla olevia kultaharkkoja. Ruotsin keskuspankki käytännössä aloitti tämän trendin tuossa kymmenisen vuotta sitten ja päivitti omat kultaharkkonsa tähän uusimpaan niin kuin standardiin, mikä tällä hetkellä kultamarkkinoilla on. Niin sitä tällaista niin kuin varautumista selkeästi on ollut finanssikriisin jälkeen kasvavassa määrin, ja nyt niin kuin viime kuukausina myös ollut pöhinää tästä aiheesta, mutta käytännössä tämä trendi on ollut olemassa jo 15 vuotta, että ollaan varauduttu tällaiseen, että Yhdysvaltojen dollarin asema tulee heikkenemään, ja historia näyttää, että viimeisen 5000 vuoden aikana aina ollaan palattu kultaan jossain vaiheessa, niin se on oikeastaan se mun teesi tässä. Joo, ennen kuin hypätään teidän välisiin kysymyksiin, niin tässä ihan semmoisen niin kuin maallikon näkemys. Ei, odotaanko me Samille aplodit? Ei, on! Hyvä huomio, joo. Se oli niin hyvä vastaus, että mä innostuin heti seuraavan ajatukseen. Niin se, että maallikon näkemyksestä, ja sä tuossa toitkin julkinoita tämmöisiä tietynlaisia ehkä niinku haasteita, niin miten sä näet, ehkä voisi ottaa kaikilta pienen kierroksen niinku tällä hetkellä, jos joku katselee, kuuntelee ja on sitä mieltä, että hetkinen, teillä oli vähän niin kuin huolestunut sävy tässä, että mitä nykyään rahajärjestelmässä tapahtuu, niin mitä sä oot mieltä niin kuin vaikka euron, dollarin tilasta tällä hetkellä, ja jos sä näet siinä jonkinlaisia haasteita, ongelmia, niin mitkä ne olisi niin kuin silleen maallikon kielellä? No Tuomas on varmasti tästä kaikista paras vastaamaan tähän kysymykseen, mutta mun oma niin kuin käsitys ja oman tutkimuksen perusteella ja niin kuin, mitä maailmassa nyt on viimeisen parinkymmenen vuoden aikana tapahtunut, niin on luotu hirveästi lisää velkaa järjestelmää sekä yksityiselle että julkiselle sektorille. Keskuspankit on pitäneet korkoja matalalla. Se on johtanut siihen velan määrän kasvamiseen käytännössä. Ja aina kun se tarkoittaa käytännössä kierrossa olevan rahan määrän kasvamista myös. Ja kierrossa olevan rahan määrän kasvaminen tarkoittaa yleensä johtaa inflaatioon, jos se on liian suurta. Niin nyt nähdään niin kuin ensimmäisiä vaiheita siitä, että inflaatio rupeaa nousemaan. Siinä on monia tekijöitä, mitkä vaikuttavat tällä hetkellä inflaatiolukuihin, mutta siis keskuspankit ovat luoneet liikaa rahaa suhteessa siihen, mitä tällä hetkellä talous tarvitsisi, ja nyt tällä hetkellä revaluoidaan niitä omaisuusluokkia sitten siinä eurossa ja dollareissa mitattuna. Eli hupirahaa on printattu tyhjästä liikaa, ja se johtaa siihen, että sen hupirahan arvo laskee. Onko Tuomas samaa mieltä? About, joo. Siis se, yleensä tämmöiset niin kuin rahajärjestelmien romahdukset, niihin on liittynyt keskeisesti, että keskuspankit on luonut liikaa luottoa, eli siis käytännössä painanut rahaa, että siis keskuspankin jakama raha on aina jollakin tavalla vastikkeellista, että se nostaa niin kuin velkakirjoja esimerkiksi valtiolta, mutta sinne saatetaan ehkä taseessa nollata tai muuta. Mutta nythän on siis aivan ennätyksellinen määrä, mä nyt en muista nyt ihan tarkkaa lukua, onko se niin, että kolme suurinta keskuspankkia, niin ne on nyt niiden taseen koko on, oliko 40% maailman bruttokansantuotteesta. Siis ihan käsittämätön määrä. Ja katsoo niitä tosissaan, miten on niin kuin tämä rahamäärä on kasvanut, niin se on huikeeta. Ja se on niin, kuin niin yksinkertainen asia, sitä voi ajatella, että
sulla on tietty määrä tuotteita ja sitten sulla on tietty määrä rahaa. Ja jos sitä rahaa on enemmän, niin sitten sä rupeat maksamaan niistä tuotteista enemmän, niiden hinta nousee. Et sitä niin kuin pitkään, jotkut jo 2015-2014, niin sitä, että kun sitä oli siinä vaiheessa, keskuspankit oli niin kuin printannut jo paljon rahaa, jos käytetään tämmöistä niin kuin kansanomaista termiä tälle keskuspankkiluototukselle, että kohta se inflaatio lähtee. Mutta siinä oli sitten useita paineita, ehkä nyt mennä nyt niihin vielä ainakaan tässä vaiheessa tarkemmin, mutta useita, mitkä niin kuin paino sitä tavallaan, niin kuin, että sitä inflaatiopikkiä tullut. Ja hyvin usein tämä niin kuin keskuspankkien näiden niin kuin arvopaperiosto-ohjelmien kautta, niin se raha hakeutui sitten niin kuin arvopaperimarkkinoille. Nyt se on alkanut, kun tämä koronasokki tuli ensiksi tähän niin kuin tuotantopuoleen kansainvälisen tarjontaketjuihin, siellä ei saatu riittävästi tavaraa, ja sitten samalla kun Yhdysvaltain talous niin kuin aukesi, se valtava määrä, niin kuin, siinä oli semmoinen juttu vielä, pitää mainita, siis 2020, kun meinasi noin keväällä meinasi rahoitusmarkkinat Yhdysvalloissa kaatuu, niin Fedin tase käytännössä tuplaantui 3 kuukaudessa. Se oli ihan käsittämätön niin kuin hyppy. Ja sitten se raha, ja siihen sitten tuli näitä, niin kuin sitä annettiin ihmisille ilmaista rahaa myöskin. Sitten kävi tosissaan silleen, kun Yhdysvallan talous aukesi kunnolla tai koronarajoitukset poistui, ja sitten oli silti, niin kuin ei saatu maailmalta riittävästi tavaraa, siinä on kaiken näköisiä niin kuin tuotantoketjuongelmia, niin sitten se inflaatio vaan sitä karkasi. Ja nyt sitten tuli tämä niin kuin sotasokki, ja nyt tulee aivan hirvittävä inflaatiopiikki luultavasti seuraavan 2 kuukauden aikana, just siitä, että ei ole sitä, ei pystytä toimittamaan niin kuin sitä tavaraa. Ja sitä kautta, niin me ollaan hyvin vakavan tilanteen ääressä, että tämä keskuspankit on tukenut tätä maailmantaloutta todella aggressiivisesti nyt niin kuin 15 vuotta. Ja nyt yhtäkkiä se pitäisi vetää se tuki pois. Niin se ei tule menemään hirveän hyvin. Ja tässä oli semmoinen, mitä Sam tuossa mainitsi, niin just, että keskuspankit on pikkuhiljaa tätä kultamäärää nostanut. Siitä oli, onko sitä 3 vuotta, niin Hollannin keskuspankki julkaisi, siis sieltä tuli artikkeli, missä ne kertoo, että sitten kun jos rahoitusjärjestelmä kaatuu, niin sitten se kulla laitetaan uudestaan. Kaikki, jotka niinku seurasi aktiivisesti silleen, että me oltiin, että herra jumala, että keskuspankki, jos kirjoittaa tämmöistä, niin se todella tarkoittaa, että ne varautuu siihen. Siis keskuspankkien tehtävä on niin kuin valehdella, huijata ja kusettaa niin pitkälle, että tiedätkö, et kaikki on hyvin, vaikka niin kuin tuolla tämä huone sortus, tiedätkö, tuolla taustalla. Niin kaikki vaan luottaa, ei kun kaikki on ihan hyviä, että se on vaan jotain meteliä, ei mitään hätää. Se luottamus pysyy, että ihmisten panikoja. Tämä on niin kuin keskuspankkien pääselen tehtävä ollut pitkä valehdella. Ja nyt siis niin kuin se kohtaa se valehtelun pitää lopettaa ja ruveta nostaa korkoja, ja sitten me ollaan aikamoisessa nesteessä. Vielä ajattelin tällöin selventää maallikon näkemyksestä, että no mikä tässä inflaatiossa sitten on niin kuin vaarallista, että jos palkka nousee ja vähän ruoka nousee ja eikö hallitus ole sitä mieltä, että otetaan vaan lisää lainaa, niin eikö kaikki ole hyvin? Kuinka paljon sun palkka on noussut tässä viime kuukausi? No mun ei ole kyllä, joo. Niin, eikä kovin monenkaan sitten siinä. Niin, se on kyllä totta. Siis 70-luvulla on jäänyt semmoinen käsitys, kun oli suomalaisille varsinkin, kun oli voimakkaat ammattiliitot. Että sitten kun se inflaatio lähti liikkeelle, niin sitten tiedätkö se palkat vaan kohosi. Ja äitinäkin puhuu aina, että no sehän söi silloin sitten niin kuin julkisella sektorilla, niin sehän söi velan, jos se menee silleen. Nyt kun katsotaan esimerkiksi niin kuin Saksassa reaalipalkka, niin kuin, eli siis mikä on sun sama palkka minus inflaatio, niin ne käyrät on tämmöisiä. Ja ne on niin kuin silleen, että siinä on 30 vuotta historiaa, ei siellä ole mitään tämmöistä. Siis sun ostovoima laskee. Ja nyt just tänään tuli Jenkeissä tuli tieto, että siellä siis rajoitetaan sitä. Tai siis kuluttajat on ruvennut rajoittaa, siis nimenomaan rikkaammat kuluttajat on ruvennut rajoittaa niin kuin kulutusta. Sen takia, että sun ostovoima laskee. Ja sitä kautta tulee taantuma. Ja sitten tässä on tämä ekstra kikki on se, että kun korot on ollut niin pitkään alhaalla, että jokainen voi miettiä, jolla on paljon asuntolainaa, että miten se asuntolaina näyttäytyy, jos korko on 5-10%. Niin siis nämä ongelmat on tällä hetkellä aivan, niin siis ne on todella isoja ja niin. Se kaikki tavallaan niin kuin uhkaa sitä, että jos vielä lisätään tähän, niin on semmoinen äärimmäinen tila kuin hyperinflaatio. Ja se on niin kuin käytännössä sen akateeminen määritelmä, että silloin hinnat nousee keskimäärin 50% kuukaudessa. Ja siihen on niin kuin johtanut semmoiset, että siinä on 2 semmoista tekijää, mitä sinne on päästy. Ensimmäinen on se, että on tullut valtava määrä sitä keskuspankkiluototusta, mikä niin kuin check. Ja sitten toinen on se, että jostakin syystä tuotantomahdollisuudet on romahtanut. Ei ole saatu niin kuin tuotteita. Ja jos on sota tai mikä vaan, ja se on aika lähellä checkia nyt myös.
Eli siis tässä on se riski on vielä pieni, mutta meillä on siis mahdollisuus siihen, että inflaatio karkaa sille, että luottamus siihen rahaan menee, koska rahahan on lähtökohtaisesti vaan luottamus ja luotat siihen, että kun sä saat sen palkan tänään, sä menet huomenna, niin sä saat sille about saman määrän niin kuin tavaraa. Ja kaikki perustuu tosissaan siihen luottamukseen ja sitten siksi nämä keskuspankit on valehdellut, että kaikki on ihan hyvin tiivistettynä. Eikö tuo hyvä lopettaa? Joo. Mutta tuo kuulostaa niin huolestuttavalle, ei anneta aplodeja sille. Hei, tähän se buuaus. Mutta Rahmel, onko se samaa mieltä? Joo, siis tämä tässä just oikeastaan onkin, että mä veikkaan, että vaikka tämä on debaatti, niin me ollaan kaikki just siitä samaa mieltä, että tämä nykyinen pellesirkus, niin tämähän on siis ihan kestämättömällä pohjalla. Että siis mun mielestä just moni asia, mitä tekin tuossa huomautitte ja nostitte esiin, siis ylipäätään mun mielestä se ajatus siitä, että me ollaan niinku just oltu, tai käytetty näitä kolmansia luotettuja osapuolia jo niin kuin tuhansia vuosia, meillä ei ole ollut parempia vaihtoehtoja, ja nyt tavallaan me ollaan annettu koko rahajärjestelmän kontrolli just esimerkiksi vaikka Euroopan keskuspankeille tai muille keskuspankeille. Siis ylipäätään se ajatus siitä, että tuolla on jotkut tyypit, jotka voi, joilla on niin kuin erikoisoikeuksia, joilla on enemmän valtaa ja kontrollia, mahdollisuus mennä ja printata tyhjästä lähestulkoon rahaa ja allokoida sitä, minne niitä huvittaa, mihin ne näkee järkeväksi. Mun mielestä on ihan absurdi ajatus. Niin kuin, että on ihan täysin typerää. Ja mun mielestä tämä on just se outo juttu, että mikä minua ainakin itteeni häiritsee, että se on nykyään normaalia. Kaikki on täysin ok sen suhteen. Niin kuin just nimenomaan, niin kuin Tuomaskin sanoi, niin keskuspankkien tehtävä on lähestulkoon just vaan valehdella. Ne yrittää ylläpitää niiden omaa monopolia. Siis tämäkin on just semmoinen asia, että niin kuin meillä on nykyyhteiskunnassa silleen, että me pidetään monopoleja huonona asiana, mutta meillä on nimenomaan väkivaltamonopoleja, meillä on rahamonopoleja ja kaikki muut tommosia. Ne on täysin ok, ne on mukaan kaikkein paras mahdollinen ratkaisu. Niin kuin mun mielestä ihmiskunta on tällä hetkellä hyvin, hyvin jotenkin sekaisin. Niin kuin, meillä on siis moraalistandardit on aivan rappiolla, me mennään ja velkaannutaan aivan totaalisesti, me mennään ja luotetaan sokeasti johonkin aivan turhanpäiväisiin niin kuin päivän selviin huijareihin. Ylipäätään, että tämä meidän rahajärjestelmä on, niin kuin, sitä kontrolloi tyypit, jotka on ajanut meidät velkapankeuteen, ja nyt ne haluaa ruveta antaa meille jotain sosiaalisia luottopisteitä vielä. Niin kuin, ei kiitos, et mun mielestä on ihan älytöntä. Ei, mun mielestä nimenomaan me tarvitaan joku muu vaihtoehto, me tarvitaan joku ratkaisu. No jatkan vielä siitä sitten. Jatka siitä sitten vielä vähän, että no miksi joku ajattelisi, että no miksi Bitcoin ei voi sitten olla vaan joku sitten huijaus ratkaisuksi tähän, että miksi pitäisi luottaa tai kannattaisi luottaa Bitcoiniin? No siis mun mielestä ensinnäkin se just on, että mä en sano, että kenenkään pitäisi sokeasti mennä ja luottaa Bitcoiniin. Just niin kuin mainitsin aikaisemmin, niin mulla meni useampia vuosia ennen kuin mä ymmärsin ne perusteet siitä. Siis se ei ole todellakaan mikään ihan helppo juttu, että ehdottomasti tutkikaa rauhassa, opiskelkaa oikeasti, perehtykää asioihin, älkää lähtikö tunkeen rahoja, ne ihan vaan niin kuin siinä pelossa, että joo, että mitä jos se hinta nousee ja mä missään kyydistä. Niin kuin, että ei todellakaan sitä. Mun mielestä se on oikeasti tosi mielenkiintoinen, mahdollisesti maailmaa mullistava teknologia, millä meillä on mahdollisuus vihdoinkin irrottaa keskuspankit ja valtiot tästä nykyisestä rahajärjestelmästä. Niin kuin Bitcoin on mun mielestä yksi meidän parhaimpia vaihtoehtoja ja keinoja koittaa päästä eroon tästä valtioiden ja keskuspankkien orwellimaisesta valvontajärjestelmästä. Tästä kaikesta ihan röyhkeästä ryöstöstä, mitä meillä tehdään justiin sellainen niin kuin rahan printtaamisen kautta. Ja kaikista näistä muista ihan älyttömistä rajoituksista, mitä rahoitetaan justiin se meidän selkänahasta ja tai niin kuin meiltä pöllityllä ostovoimalla. Mutta voisit jatkaa vielä hetkeksi ja sitten mennään tuohon. Siitä vaan, että onko joitain asioita, mitkä sun mielestä kuitenkin tekee Bitcoinista luotettavan? Joo, ehdottomasti siis. Mä ymmärrän sen, että se konseptina kuulostaa tosi oudolta, että ihan vaan jotain digitaalista, ei ole mitään fyysistä olemassa, että mikä sen takaisi. Mutta mun mielestä se oli just semmoinen asia kanssa, että mihin mulla meni useampi vuosi oikeastaan ehkä sisäistä tai hyväksyissä. Että ehkä se on ok. Ehkä se on parempi jopa, että meillä on ihan vaan digitaalisessa muodossa se raha ilman, että sillä on fyysistä muotoa ollenkaan. Ja siis yleisesti ottaen just nimenomaan Bitcoin on ainoa absoluuttisen niukka assetti, mitä meillä on. Kun mietitään siis ylipäätään, että niinku kulta on niinku suhteellisen niukka. Siis siinä määrin, että me ei tiedetä, kuinka paljon sitä on maailmalla. Niinku, että me voidaan olettaa, että se on suht niukkaa. Se on mun mielestä loogista. Mutta niinku, me ei tiedetä, kuinka paljon sitä on. Mutta Bitcoiniin me tiedetään, että sitä on vaan ja ainoastaan maksimissaan se 21 miljoonaa. Ei tuolla ole yhtään enempää. Mistä me se tiedetään?
No, tämä just tulee siitä koodista, että jos sä luet sitä koodia niin, ja sä pääset itse päättämään sen. Just nimenomaan, jos sä et halua, että Bitcoin ei luoda ikinä tyhjästä yhtään enempää, sulla on ihan yhtä paljon sananvaltaa kuin kellä tahansa muulla. Ja sinua ei pysty kukaan pakottaa, että siihen pitäisi siihen rahajärjestelmään lisätä jotain. Pointti on, se on hemmetin turvallinen järjestelmä. Silloin kaikista mahdollisista tietoverkoista, kaikkein eniten laskentatehoa taustallaan. Se on tosi hajautettu. Siellä on siis kymmeniä tuhansia, eli satoja tuhansia tietokoneita, jotka ajaa sitä samaa järjestelmää. Siihen on hyvin hankala hyökätä. Jos sä yrität ottaa vaikka just ison osan niistä tietokoneista, mitä verkossa on, niin pois pelistä, ei se mitään. Bitcoin jatkaa elämistä ja kulkemista niin kauan, kun siellä on yksi tietokone, joka pyörittää systeemiä. Se on siis tosi resilientti systeemi. Sitä on hyvin, hyvin vaikeaa tuhota. Okei, otetaan tässä vaiheessa, jos olette Bitcoinin kannalla, ketkä täällä tykkää Bitcoinista? Varmaan. Niin millä perusteella te lainaatte rahaa? Nyt saa ihan kuka vaan vastata. Luotto, mutta yleensä niin kuin voitto, että sä saat sen takaisin. Ja siis sä teet, kun sä olet pankki ja sä lainaat, niin sä teet liiketoiminnallisen päätöksen siitä, että minä lainaan. No keskuspankki taas ei tee semmoista. Keskuspankissa istuu 12 viisasta ukkoa ja akkaa ja pohtii siellä, että nyt mikä olisi oikea korkokanta, mitä pitäisi ostaa. He ostavat esimerkiksi arvopapereita manipuloidakseen korkokantoja heidän mieleisekseen. Tässä on ihan järkyttävä ero. Eli pankki tekee bisnestä, kun se luo rahaa. Keskuspankki niin kuin manipuloi asioita. Meillä on hirveän hieno niin kuin järjestelmä. Me tätä johtaa niin kuin, siis pankki, jonka tehtävä on valehdella ja manipuloida. Tosi hienoa. Kyllä me ekonomistit, kyllä me ollaan hienoa, kun me se keksittiin. Sanotaan buu tolle. Ei, se oli hyvä. Liikepankithan luo niin kuin velkaa sinänsä ja sitten me käsitetään sitä niin kuin rahana tällä hetkellä. Mutta siis käytännössähän se on niin kuin velkaa sekä juridisesti että myös sillä olemukseltaan. Että käytännössä eikö se tuossa alkupuheenvuorossa sedutraha on käytännössä velkaa, mitä me sanoin? Niin on, kyllä. Näinhän se on. Mutta just siinä on niin kuin tärkeä ymmärtää se, että niin kuin meidän nykyinen rahajärjestelmä niin kuin sekä se, että se on niin kuin keskuspankin lainaa sinulle setelinhaltijana, niin kun sä viet sen setelin sinne pankkiin, niin sitten se on myös pankin velkaa sinulle. Eli se on niin kuin leijeröityä velkaa, joka on sitten hyvin kaukana tällaisesta niin kuin kovasta rahasta, mitä me tässä edustetaan. Mutta mä ottaisin kiinni tuohon niin kuin, siihen, että se on ihan hyvä juttu, että se on digitaalista pelkästään, niin mä oon täysin eri mieltä siitä, koska digitaaliset infrastruktuurit, ne ei ole niin kuin resilienttejä. Just se, että mun mielestä se on niin kuin yllättävän vähän, jos siis niin kuin puhutaan sadoista tuhansista tietokoneista, millä Bitcoin oikeasti pyörii, niin se on oikeasti aika vähän tietokoneita. Että siis muun muassa tämä Stuxnet hyökkäys, jossa siis Yhdysvallat kaatoi Iranin ydinaseohjelman, niin perustui siihen, että sitä koodia oli laitettu miljoonille USB-tikuille ja sitten sitä ei kukaan huomannut siellä. Ja sitten niitä USB-tikkuja työnnettiin läppäreihin ja sitten löytyi semmoinen läppäri, joka käytetään tähän huoltoon näissä ydinvoimaloissa, jotka on niin suljettu internetin ulkopuolelle tietoturvasyistä. Niin sitten kun se läppäri laitettiin ensin USB-tikku siihen ja sitten sen jälkeen laitettiin kiinni siihen ydinvoimalaan, niin turbiinit hajosivat sen jälkeen niin ydinohjelma tämä ydinaseohjelma sitten Iranissa saatiin lopetettua. Eli nämä tällaiset digitaaliset infrastruktuurit, niin se on niin kuin toi Mikko Hyppönen, joka on siis tämä F-Secure, hän firma vaihtui nimeä, mutta perustajia siellä, niin sanoi hyvin, että me ollaan tällä hetkellä niin kuin riippuvaisia sähköverkoista siihen pisteeseen, että se on niin kuin korvaamaton utiliteetti periaatteessa meille, mutta internet ei ole vielä ihan samalla tasolla, mutta se tulee pian olemaan sillä tasolla, että siis meidän esimerkiksi sähköverkkoa ohjataan enemmissä määrin internetin välityksellä. Ja sitten se, että jos internet lakkaa olemasta, niin sitten jossain vaiheessa sähköverkot saattaa niin kuin myös kaatua sen seurauksena. Ja nyt tässä on, niin kuin, jos kaikki on digitaalista, niin se, että jos ei ole sähköä, niin sitten sä et pysty transaktoimaan sen kanssa. Niin kultahan sinänsä fyysisenä elementtinä. Tässä on markka vuodelta 1879 ja käytännössä vuosi sen jälkeen, kun Suomi sai oman valuuttansa, eli
kultapohjaisen markan, niin tämä on säilyttänyt ostovoimaansa siitä lähtien. Mitä? Koska se on kultaan laitettu, se on fyysistä, mä voin antaa sen sulle. Sitten ei ole kenellekään mitään träkkiä myöskään. Mm-hmm. Nyt puhutaan siitä, että niinku, onko se hyvä vai huono asia. Sillain, no jos mä oon putipuhdas suomalainen, niin eihän mulla ole mitään niinku salattavaa. Mm-hmm. Mutta Bitcoinin tämä avoin lähdekooli, niin se on niinku nähtävissä kaikille. Mm-hmm. Eli jos mä lähetän esimerkiksi, jos mä nyt Tuomas laittaisin sulle 100 € sen arvosta Bitcoinia, sun pitäisi kertoa mulle sun walletin, sen public key, jotta mä voisin sulle lähettää sen Bitcoin-verkoston kautta, jos mä en käytä mitään välikäsiä ja tälleen. Niin sen jälkeen mä menen tuonne Twitteriin ja kerron, että tuossa on Tuomas Malisen pankki, niin kuin IBANi periaatteessa, on sitten public key on periaatteessa niin tämmöinen IBANi myös. Niin sen jälkeen me voidaan katsoa, että mistä sä oot ikinä saanut rahaa, mihin sä oot ikinä maksanut rahaa. Ja sieltähän varmasti löytyisi sitten sellaisen, että sä oot ostanut jonkun kielletyn kirjan joskus aikanaan, niin sitä voidaan penalisoida sitten jälkikäteen. Mut se justi, että siis nyt ne kaikki teekö rahansiirrot sieltä Putinilta, niin ne sitten... Siis käytännössä se, että siis niinku ollaan tällaisessa niinku avoimessa lähdekohdassa, niin joo, hienoa. Mutta just se, että niinku tässä nyt on puhuttu siitä valtiokontrollin kasvamisesta ja siitä, että se ei nyt välttämättä ole niinku ihan hirveän hyvä juttu. Niin se, että... niinku, aina kun tällaista, tai no aina ja aina, mutta historiassa on hyvin paljon sellaisia esimerkkejä, että jos on tullut tämmöinen totalitaristinen järjestelmä, niin sitten keksitään sellaisia tapoja, että hei, sä et ole kiotyyppi, niin, niin kielletään vaikka sitten Pepsin ostaminen. No sä oot ostanut Pepsin aikaisemmin, niin gulakkiin joudut sitten sen seurauksena. Niin sitten kun se on avoimessa lähdekoodissa, niin sitten se on kaikille tiedossa ja sitten se tieto voidaan vuotaa käytännössä. Onhan siihen sitten niin tällaisia workaroundeja myös olemassa, mutta just se, että se on niin kuin inherently niin kuin siinä itse siinä koodissa ja siinä olemuksessa on se, että se on niin kuin julkista ja nähtävissä, kun taas sitten tässä on tämä niin kuin fyysinen leiri, jonka niin kuin sitä ei voi ottaa pois ja sitä ei niin kuin kukaan tiedä, jos mä nyt annan tämän sulle. No ehkä tässä tämän live-lähetyksen aikana, jos mä annan sen, niin siitä jää jonkunnäköinen rekordi, mutta myöhemmin niin ei. Mitä annetaanko kuulolle aplodit? Kulta vastaus sellainen, että ketkä on kullan puolella. Mä haluan kuulla vastauksen. Niin, joo, mä mielelläni vastaisin tähän. Siis, ehkä oikeastaan perusteet, että minkä takia mun mielestä se on hyvä asia, että jos sulla on raha täysin digitaalisena, on se, että sä voit siirtää digitaalisen jutun fyysiseen muotoon tarvittaessa ilman luotettuja kolmansia osapuolia. Niin kuin esimerkiksi justiinsa nämä kaikki, nämä on Bitcoin-lompakoit. Ja mun ei tarvitse luottaa kehenkään muihin, että jos mä haluan ihan samalla tavalla heittää tämmöisen sulle. Niin kuin, että ei tästäkään jää sen enempää niin kuin jälkiä tai mitään muutakaan, että siis tuossa on ihan paperilappu, missä on ihan vaan sanoja. Tuossa on tämmöinen laskimen näköinen kapistus. Tuossa on kultakolikon tyyppinen, mutta tämä on messinkikolikko. Et jos mä heitän tämän sulle, niin ei siitäkään jää mitään jälkiä lohkoketjuun, mutta se on ihan totta kyllä siis, että Bitcoinin lähdekoodi ja kaikki on avointa, koko lohkoketju on avoin. No itse asiassa, kerro tässä vaiheessa, mikä on lohkoketju, niin kuin, miten se määritellään ja mitä sillä tarkoitetaan, kun se on olennainen osa tätä. Joo, itse asiassa jos mä palaan siihen siis, että jos tosiaan Bitcoinin sä voit muokata fyysiseen muotoon tarvittaessa ilman luotettuja kolmansia osapuolia. Niin kuin että mä voin verifioida kaiken koodin, mitä nois on, tai ihan vaan ei tarvi olla edes mitään koodia, siis ihan vaan tarra. Et tietyt kirjaimet, tietyt sanat, niin ne riittää siihen, että mä voin hallinnoida Bitcoineen. Mutta just niin kuin kultaa, niin fyysisestä muodosta, niin miten sä saat siirrettyä sen digitaaliseksi ilman, että sä pistät justiinsa kolmansille luotetuille osapuolille sen kultas? Et se tekee siitä lohkoketjulla. Lohkoketjulla silti ei se kulta muutu digitaaliseksi, ei se muutu biteiksi, vaan se on silti se kulta jossain jollain. Ja tämä just siinä on ongelma, että jos sulla on fyysisenä se lähtökohtaisesti, niin aina, että jos sä haluat sen digitaalisen muotoon, sun pitää luottaa se jollekin. Ja tämä on mun mielestä vähän silleen toki nyanssi juttu, mutta anyway, sitten taas, että mikä on lohkoketju? Mitenhän mä sen aloittaisin? Monilla ihmisillä on erilaisia käsityksiä siitä, mutta siis yleisesti ottaen se on vaan niin kuin tilikirjanpito, mitä on hyvin hyvin vaikeaa mennä ja muokata jälkeenpäin tai väärentää. Ja se on täysin kaikille avoin. Kuka tahansa voi mennä ja ladata koko kirjanpidon, eli koko Bitcoinin historian, kaikki lohkot, kaikki transaktiot, mitä ikinä koko historiassa on tapahtunut. Sä voit ladata sen kaiken itsellesi, verifioida kaiken, että kukaan ei ole valehdellut tai huijannut. Sä voit verifioida koodin ja kaiken. Tämä on niin kuin tavallaan se Bitcoinin lohkoketju. Sitten on toki monta eri projektia, jotka haluaa vaan markkinoida, että heillä on lohkoketju, vaikka ei sillä oikeasti sillä projektilla mitään tekemistä edes koko asiankaan. Mutta anyway, niin kuin, jos
jos sä talletat asioita Bitcoinin lohkoketjuun, niin se on totta, siitä jää aina jälki, mutta siellä ei ole mitään, Bitcoin ei vaadi sun henkkareita, Bitcoin ei vaadi sun tietoja, sä voit käyttää Toria esimerkiksi, Tor-verkkoa, että sä voit piilottaa vain IP-osoitteessa. Sun ei tarvi jättää verkkoa mitään jälkiä itsestäsi. Ja just on moni yksityisyystyökalui, yksi justiinsa, jonka parissa mä työskentelen tällä hetkellä, just tämä Wasabi Wallet, niin tämän on nimenomaan tarkoitus pyrkiä auttamaan tähän Bitcoinin isoimpaa ongelmaa, mikä siinä on, just yksityisyys. Sä pystyt pitämään itsesi ja oman taloutesi täysin yksityisenä, jos sä haluat, mutta jos sä tiedät, mitä sä teet, niin siinä on hyvin paljon just niitä riskejä, että sä meet ja teet jotain hölmää silleen, että muut ulkopuoliset pystyy selvittämään, kuinka paljon sulla on rahaa, mihin sä oot tehnyt mahdollisesti maksuja tai jotain muuta tämmöistä. Mutta Bitcoin siis ei tosiaankaan, se ei ole täydellinen. Mä en todellakaan sitä sano. Yksityisyys on Bitcoinin mun mielestä isoin ongelma tällä hetkellä ja sen takia mä työskentelen sen parissa. Ehkä tähän väliin voisi ottaa, me tehtiin siis ihan vaan vinkkinä Blukan tässä oman viime Great Reset-liven, eli käykää katsoa sen. Mä ajattelin, että Tuomakselta voisi kysyä tähän niin kuin väliin, että niin kuin joku miettii, ja kun nyt uutisoidaan, että tulee ehkä joku keskuspankin digiraha, niin millä tavalla sä näet, että se istuu tai ei istu tähän yhtälöön? Mitä ongelmia, haasteita sä kenties näet siinä? Versus, ja miten sä näet, että onko Bitcoinista sen, voiko se olla ratkaisu sun mielestä? Näetkö sä esimerkiksi, että se voisi olla hyvä asia? Joo, siis keskuspankit tosissaan, kun tämä digitalisaatio nyt tässä tapahtuu, niin ne totta kai yrittää siihen osallistua, pyrkii siihen osallistumaan, ja ne on nyt luomassa näitä omia niin kuin kryptovaluuttoja tai digivaluuttoja, ja siinä on niin kuin kaksi vaihtoehtoa, miten käytännössä keskuspankki voi sen luoda. Eli ensimmäinen on tämmöinen, niin kuin oikeastaan mikä tahansa finanssiinstituutioiden liikkeelle laskema joku niin kuin kryptovaluutta, joka vaan taataan 100% keskuspankkireserveillä, eli siellä on aina se niin kuin, siis keskuspankin tuki tavallaan siellä taustalla. Ja siis jokainen niin kuin kolikko, joka lasketaan liikkeelle, niin siinä on sitten keskuspankkireservi takana käytännössä, että keskuspankin raha siellä. Tai sitten sit luodaan tämmöinen niin kuin vähittäismyyntikäyttöön käytännössä tarkoitettu keskuspankin digiraha, joka käytännössä tarkoittaa sitä, että meille jokaiselle avataan keskuspankin tili. Eli siis, ja joka nyt voi tietenkin ajatella, että okei, että mitä tapahtuu, jos meille oikeasti jokaiselle keskuspankkiin tulee tili. Se on niin kuin ihmiset yleensä haluaa pitää rahansa turvassa, niin jos vähänkään tulisi niin kuin jotain pankkikriisi, niin sinne olisi aikamoinen tulva sinne keskuspankkiin. Ja tämä niin kuin se uhka niistä on, ja se on ihan käsittämätöntä, kun siinä on niin kuin akateemista kirjallisuutta, ja sitten varoitetaan, että keskuspankkien digirahan luominen on uhka pankkijärjestelmän vakaudelle. Niin silti sitä, niin kuin, ei kun tämä vaan. Ja sitten kun ajatellaan, että keskuspankin tehtävä siis on niin kuin pankkitoiminnan suhteen niin valvoa pankkeja, tarvittaessa hätärahoittaa niitä, sekä sitten ohjailla niiden toimintaa korkanan kautta. Ja sitten jos keskuspankki digiraha tulisi, niin siitä tulisi myöskin keskuspankki, tulisi myöskin liikepankkien kilpailija. Siis ei tässä ole mitään järkeä. Siis tässä ei oikeasti ole mitään järkeä, että meillä olisi niin kuin, että sun pitäisi huolehtia niin kuin siitä pankkijärjestelmästä, sä voit asettaa niille kaiken maailman rajoituksia ja muuta, ja sitten sä oot niiden kilpailija. Tämä on aivan crazy ajatus. Siis todella, ja siis mua hämmentää tässä koko jutussa se, että kansainvälisestikin, niin ekonomistit ei vielä laajan rintamalla ole lähtenyt kritisoimaan tätä. Se on aivan käsittämätöntä, että meidän niin kuin professionaalisen keskuspankkien kumartaminen. Mutta tässä on sitten vielä yksi lisäkulma, että ajatellaan, että sitten tulee niin kuin pankkikriisi, ja tulee aina aikaa. Tulee pankkikriisi, ja sitten niin kuin ihmiset yksinkertaisesti vaan, että meillä on keskuspankkien digiraha, ne kaikki hakeutuu sinne keskuspankkiin. Tätä voisi yrittää estää jollain niin kuin siirto, niin kuin rajoituksilla tai muuta, mutta käytännössä kriisitilanteessa, niin eikä ne lentäisi mäkeä. Sitten meillä olisi, sanotaan lähestulkoon kaikilla, olisi keskuspankissa tili, tai käytännössä keskuspankki olisi ottanut sitten sen rahajärjestelmän haltuunsa, pankkijärjestelmän, ja mitäs meillä sitten olisi? Meillä olisi täysin keskitetty järjestelmä. Tämä on skenaario, mikä on siis kuvattu yhdessä akateemisessa artikkelissa, ihan suoraan, näin se voi käydä. Ja sitten meillä olisi niin kuin Gosbank. Gosbank oli Neuvostoliiton ainoa pankki. Se rahoitti kaiken. Ja sitten ollaankin siinä tilanteessa, että kun keskuspankki on niin kuin semi-itsenäinen, eli siis ne sanoo, että he on itsenäisiä, täysin riippumattomia valtioista, mutta valtio antaa niiden käytössä pääoman sekä niin kuin, sitten niin kuin keskuspankin voitot tilitään valtiolle ja valtio päättää käytännössä, että voiko se olla olemassa se pankki ja mitä se tekee. Eli siis ne on niin kuin, vähän niin kuin valtion orja siinä mielessä. Mitäs tämmöisessä tilanteessa meillä olisi yksi pankki, niin sitten se johtaisi kyllä hyvin nopeasti siihen, että
valtion, siis valtionpankki, niin kyllä se mä veikkaan, että poliittiset ideologiat rupesivat aika vahvasti ajaa sitä, että mihin ne vaikka antaa lainaa. Ja muuta sitten se voisi olla silleen, että tämä on kyllä, ei tämä niinku, malisen touhu, että eiköhän silleen nyt vaan niinku, tiedätkö, aseta vaikka niinku, -5% korkoa, tämä on se dystopia. Mm-hmm. Joo, ihan tuommoinen, ei sitä, joo, se pitää saada otettua kuvia, pyhitään sen tili, siis tämä on se pahin. Ja jos tähän mentäisi, niin käytännössä meillä sitä voisi, niinku, siihen voisi niinku, vastata ainoastaan sillä, että meillä olisi niinku, kultapohjaisia pankkeja, jotka kestäisi pystyssä, ne kaatuisi siinä kriisissä, sekä sitten, että meillä olisi niin kuin, oma tai niin kuin yksityiset kryptovaluuttajärjestelmät. Eli siis käytännössä, mitä nämä herrat tässä edustaa, niin ne on niin kuin, he ovat meidän viimeinen puolustuslinjamme tyranniaa vastaan. Tässä vaiheessa tekisi mieli kysyä, että sä oot ollut vähän tuossa erotuomarina keskellä, että kummalle puolelle sä tällä hetkellä, jos pitäisi kallistua enemmän. Niin, eikö siis tässä on se, että musta tuntuu, että tässä nyt olisi hienosti löydettäisi, tiedätkö joku niin kuin keskilinja tässä, koska nämä on, mitä Sam sanoi, nämä yksityisongelmat on aivan ilmeisiä. Mutta sitten kuitenkin niin kuin siihen digitalisaatioon ollaan menossa, ja se pitää jotenkin ottaa huomioon, niin en mä, niin sit, ja se uudistus tulee, siis rahajärjestelmien uudistus ja mullistus tulee ihan vääjäämättä. Niin tässä on niin. Ehkä se on, mitä tästä voidaan, niin kuin, ehkä se olisi niin hieno löytää jotain semmoista. En mä tiedä vielä tarkkaan, mikä se on, mutta... Niin, en mä tiedä. Mulle tuli mieleen sama. Onko sulla, eikö sä työskentele myös tämän tapaisen idean parissa? Niin joo, kyllä. Mitä sä oot tästä Rafaelin ja Tuomaksen ajatuksesta mieltä? Onko samoilla linjoilla? Ihan fiksuja kavereita kyllä. Ei siinä huonoa vasta päästä, mutta tosiaan työskentelen itse Voimagoldilla, että me niinku tehdään tällaisia kultatilipalveluita. Ja siihen pyritään niinku rakentamaan sitten maksuinfrastruktuuria ja sitten myös tällaista muita pankkitoiminnallisuuksia, eli luotonantoa sitä kultaa vastaan esimerkiksi. Ja käytännössä niinku luomaan tätä tällaista niinku digitaalista maksuinfrastruktuuria kullan päälle. Mutta just tässä niinku mitä palatakseni tähän Rafaelin yhteen pointtiin tästä niinku luotetut kolmannet osapuolet, niin sinänsä siis nihilismissä ei ole niin kuin mitään niin kuin kattoa, että jossain vaiheessa voi todeta, että niin kuin mä oon äärin nihilisti ja sitten ei kannata enää nousta sängystä ja kuolee nälkään siihen tyyppisesti. Ja siis niin kuin se on niin kuin se highest form tyyppisesti. Mutta sitten sieltä kun tullaan alaspäin, niin pitää tulla niin kuin, se on luottamusta siihen. Luottamusta siihen, että no okei, jos sä kävelet tiellä tällä hetkellä ja hirveä autoruuhka tällaista ja sitten syttyy vihreä valo sulle kävellä, niin sä voit kävellä ilman, että joku sitten ajaa siinä ruuhkassa sun päälle. Ja sitten sama asia näissä niin kuin raha-asioissa, että niin kuin meillä on täällä valtio, joka ylläpitää turvallisuutta, niin mä en oikein näe sellaista niin kuin siirtymistä sellaiseen äärianarkistiseen maailmaan, jossa ei olisi enää kansallisvaltioita tai minkäännäköisiä niin kuin organisaatioita, jotka ylläpitäisi kuria ja järjestystä. Eli siihen on myös luottaminen. Eli se on niin kuin sellainen pakollinen asia. Ja sitten niin se riippuu ihan siitä, että millä tasolla sieltä tullaan periaatteessa alaspäin, niin mä en niin kuin näe, että tällaiset niin kuin keskuspankit lähtökohtaisesti huono asia. Sellaiset, jotka laskee liikkeelle verifioitua rahaa, joka sitten on niin kuin luottamuksen arvoista. Mutta totta kai se, miten niitä johdetaan, niin se on sitten aivan eri asia. Mutta sitten niin kuin esimerkiksi niin kuin maailman historiassa on ollut tilanteita, joissa siis yksityiset tahot on laskeneet liikkeelle valuuttaa, niin kuin ne nytkin laskee periaatteessa pankit, mutta sitten me kuitenkin käytetään sitä euroa. Mutta sitten just se, että eurolla ei oikein täällä ole kilpailijaa. Niin periaatteessahan sellainenkin järjestelmä olisi mahdollista, että olisi yksityisiä tahoja, jotka laskee liikkeelle omia valuuttojaan. Ja sitten ne sen jälkeen periaatteessa vapaat markkinat päättää, että mihin me nyt luotetaan kaikista eniten näistä ja sitten sitä käytetään kaikista eniten. Mutta sitten totta kai siellä tulee sitten sellaisia niin kuin alueellisia valtauksia, että sitten tästä niin kuin siitä sen ajan eurosta tulee sitten se suurin ja sitä käytetään lähtökohtaisesti melkein aina. Mutta se niin kuin pitäisi kurissa sitä niin kuin, euron ylläpitäjää, että sitten siellä olisi niin kuin kilpailua. Mutta tällä hetkellä, kun sellaista kilpailuasetelmaa ei oikein ole, vaan meillä on de facto siis käytetään ja de jure myös niin kuin ainoana maksuvälineenä Suomessakin käytetään ainoana maksuvälineenä periaatteessa euroa suoraan ja sitten on myös vaihdannan vai niin kuin voi käydä vaihtokauppaa myös, mutta sitä vähemmän käytetään. Niin lähinnä mua niin kuin häiritsee tässä Bitcoinissa se, että joo, siinä on pieniä valovikoja ja se on niin kuin ihan ok. Mua kiinnostaisi tietää se, että miten sitten tällaiset niin kuin altcoinit niin sanotusti, eli muut vaihtoehtoiset kryptovaluutat ja sitten mitä tulee noihin lompakoihin, niin jos ne on digitaalisia, niin mulla on niin kuin itsellä sellainen lähestymiskanta kaikkeen digitaaliseen, että siis, no, se voi lakata toimimasta aina.
Ja sitten sit siis niinku, jos mulla on riittävän iso magneetti siinä vaiheessa, kun sä heität tuon tota, niin laskimen mulle käteen, niin sitten se oli siinä sitten käytännössä. Eli sitten, joo, se voi tulla paperilla se tota, niin, public key, mutta sitten just se, että tota, niinku, digitaalisiin infrastruktuureihin ei voi niinku luottaa ihan täysin. Ja nyt jos esimerkiksi katsottiin, tota, niin, mitä Norjassa kävi, niin siellä laitettiin datakaapelia poikki. No ei tiedetä, kuka sen on tehnyt, että ehkä siellä on käynyt joku jääkarhu sitten sen nappaamassa sieltä 400 metrin syvyydestä, mutta tota, kaikennäköisiä ongelmatilanteita saattaa tulla. En tiedä, mikä esimerkiksi niin kuin Ukrainassa tällä hetkellä on internetin saatavuus. Todennäköisesti ihan ok vielä todennäköisesti, koska siellä niitä videoita tulee meille. Mutta tuota, no, niin sitten Costa Rica esimerkiksi pari vuotta sitten takaperin hurrikaani tuli, niin sähköverkot alla kolme viikkoa. Niin just se, että se, että jos meillä ei ole mitään fyysistä niin kuin vaihdannan välinettä, esimerkiksi käteistä, niin se, kyllä se on niin kuin ongelmallinen tällaisessa tilanteessa. Joo. Niin tota, mä en itse pystyisi niin kuin, tai mun mielestä se on niinku huono suunta ylipäätänsä, että niinku siirrytään omistamisesta tällaiseen digitaaliseen maailmaan, koska kaikkea digitaalista pystytään kontrolloimaan. Esimerkiksi Venäjän ETF, niin laitettiin, jäädytettiin tota noin, länsimaissa. Elikkä siis niinku, mikä on ETF? Koska ETF, eli Exchange Traded Fund, pörssin otettu rahasto, niin kun tämä Venäjän hyökkäys tuli, niin tota, yhdysvaltalaiset liikkeelle laskijat totesivat, että niinku, okei, no tämä on semmoinen asia, mihin me ei enää haluta koskea. Niin jos sulla oli näitä ETF:iä, niin nyt sulla ei enää käytännössä mitään, koska ne on jäädytetty. Liikkeelle laskijat on sanonut, että no ne ei enää seuraa sitä tota, no, niin kohdeosuuden arvoa, ja sitten niille ei voi käydä kauppaa. Mutta se johtuu siitä, että se on digitaalinen käytännössä. Jos sulla olisi ollut niin kuin fyysisiä esimerkiksi osakirjoja, no mä en sano, että se olisi niin kuin parempi vaihtoehto, että sulla olisi jotain Rosatomin tota, fyysisiä niin kuin osakekirjoja. Mutta just se, että se ongelma, mikä tulee digitaalisuudessa, on se, että se on niin jollain tasolla kontrolloitavissa kuitenkin. Ja just se, että jos meillä on sähköverkot alhaalla kolme viikkoa, niin sitten millä me käydään kauppaa, millä me vaihdetaan sillä välillä. Ja siis Suomen Pankkihan on siis pakko nostaa hattua siis Suomen Pankin työntekijöille ja tota, niin päättäjille, koska siitä oli sitten jo montaa viikkoa, kun he sanoivat, että tota, Suomeen tarvittaisiin niin kuin tällaista lisää käteishuollon niin kuin, tota, toimintaa nimenomaan osana tätä huoltovarmuutta. Ja sen takia Suomessakin tota, ilmeisesti tällä hetkellä rakennetaan jotain sisäistä maksuinfraa niin kuin OP-vetoisesti. Mutta tota, no, niin, pitäisi periaatteessa rakentaa kaikki itse, jotta siitä voi olla varmaa. Mutta just se, että kaiken ei kannata kuitenkaan olla digitaalista, niin se on se mun pointti tässä. Niin sen takia ei voi luottaa mitkä. Veikkaa, että Rafalla on joku... Tästä tuli nyt niin monta hyvää pointtia, että, siis, että nyt on vaikea koittaa päättää, että mihin tässä nyt tarttuisi. Mutta siis noista CBDC:istä, noista keskuspankkien digikikkareista, niin niistä mun piti kyllä sanoa erikseen kans vielä, että siis just nimenomaan hirveätä orwellimaista touhua. Siis just sekin, että meillä on moni, niin kuin, tiedätkö, Euroopassakin ajattelee silleen, että ei vitsi, toi Kiinahan tekee ihan hirveät kommunismin juttuja silleen, että mitä ne tekee noin ja noin. Ja me seurataan sokeena perässä ja otetaan kaikki samat systeemit niin kuin käyttöön silleen. Niin, siis nimenomaan kaikki just sosiaaliset pisteytykset ja muut silleen, että sun niin kuin, vaikka junalippujen hinta rupeaa oikeasti muuttuu sen perusteella, kuinka hyvä kansalainen sä oot valtion mielestä. Niin kuin nyt on absurdia kyllä, ainakin, niin kuin, ethän sä voi kritisoida silloin niitä, että sä voi olla rehellinen tai puhua omia oikeita mielipiteitä. Tämä on niin kuin, aivan järkyttävää touhua. Sitten taas, no, hypätään noihin eri kryptovaluuttoihin vaikka vielä sitten erikseen. Sulla oli kans just siitä digitaalisuudesta, niin digitaalisuus on kyllä siis mun mielestä se tulevaisuus. Kun mietitään oikeasti, että nykyään me tehdään kauppaa suurimmaksi osaksi ihan vaan digitaalisesti. Ihan vaan se, että jos sä haluaisit vaikka esimerkiksi nyt hommata itsellesi vaikka maksaa VPN-palveluista, niin et sä voi tehdä enää sitä fyysisessä kaupankäynnissä. Niin kuin, että siis suurin osa kaikesta kaupankäynnistä, niin se on digitaalista, se on globaalia. Fyysisten materiaalien lähettäminen maasta toiseen, se on ihan jäätävä kulu, hirveä riski. Ja niin kuin, se on, siis, mun mielestä digitaalisuus on vähän väkisinkin se tavallaan se tulevaisuus, että miten me vaihdetaan asioita. Mä oon ihan samaa mieltä siitä, että ei missään tapauksessa pitäisi sokeasti luottaa siihen. Se niin kuin ylipäätään, että Bitcoin kanssa, niin en mä esimerkiksi osaa lukea jokaista riviä koodia. Kyllähän mäkin luotan siihen jossain määrin. Et en mä sano, että luottamus itsessään olisi todellakin niin kuin huono asia. Mun mielestä vaan lähtökohtaisesti rahajärjestelmän perustasolla meidän ei pitäisi joutua luottamaan kehenkään. Meillä pitäisi olla vaihtoehto pystyä hoitamaan asiat itse, saada ne rahan hyvät ominaisuudet käyttöön, niin kuin se liikuteltavuus ja muu, ilman että me luotetaan kolmansiin osapuoliin. Niin kuin tää on siis vaan mun mielipide, mutta siinä on just se trade-off. Jotkut mieluummin, niin kuin, koska Bitcoinin siis se vapaus, mitä se tuo, niin se
se vaatii paljon vastuuta. Sun pitää oikeasti tietää, mitä sä teet. Muuten sä saat vaan polttaa näppi, se menettää kolikkos. Se on ihan totta, se on iso riski. Jotkut luottaa mieluummin kolmansia osapuolia kuin itteensä. Se on ihan fine. Se on mahdollista tehdä myös Bitcoinissa. Mutta sitten taas se, että jos netti kaatuu, niin ei se oikeastaan mikään ongelma Bitcoinille. Tämä on just se vähän outo juttu. Suomessa jo muistaakseni joskus 2013 vuonna, niin siis suomalaiset kehitti ensimmäiset mahdollisuudet lähettää Bitcoin-transaktioita radioaalloille. Ja ne siis, ne on tehnyt sen tosiaan melkein 10 vuotta sitten, että se on mahdollista. Bitcoin-transaktioita ja kaikkea sä voit ladata koko lohkoketjun kanssa siis ihan vaan satelliittien avulla. Siis niinku oikeasti, Starlinkit ja kaikki muut tommoset. Niinku se on, niinku Bitcoin on digitaalinen systeemi, mutta sulla on moni tapoja, miten sä pystyt tavallaan ottamaan sen pois verkosta, ja niinku, että sä et ole ihan täysin vaan riippuvainen siitä netistä. Et kunhan tavallaan jossain päin maailmaa joku pystyy pitämään nettiä yllä, niin silloin tavallaan Bitcoin säilyy. Kaikki muut transaktiot ja muut, vaikkei netti olisi käytössä jossain maassa, niin ne pystytään tekemään väliaikaisesti vaikka minkälaisilla eri kikoilla ja keinoilla. Niin kuin, se on mahdollista. Tai, no joo, esimerkiksi siis justiinsa, että voidaan vaan ruveta tallettaa Bitcoineja tietty määrä johonkin tämmöisiin pieniin tikkuihin tai kolikoihin tai niin kuin ihan vaan paperilapuille. Et tässä on itse asiassa yksi tämmöinen juttu, mitä mä haluan näyttää kanssa teille, että siis Bitcoin on ohjelmoitavaa rahaa. Kun mietit, että kuinka siisti juttu se on. Siis Bitcoinin niin kuin, omistaminen, mitä se tarkoittaa? Siis se on vaan koodia, se on vaan bittejä, se on niin kuin energiaa vaan. Yksi niin kuin Bitcoinin privaatti avain, niin se on loppujen lopuksi 256 ykköstä tai nollaa peräkkäin. Ja sä voit muokata sen datan todella moneen muotoon. Niin kuin, esimerkiksi just, nyt tässä on tämmöinen juttu kanssa kaikille niille, jotka on tuo kotikatsomassa, niin tässä mulla on yksi Bitcoin-lompakko, tässä on 12 sanaa, ja mä haluan näyttää nämä sanat katsomoon tai kameralle, ja täällä lompakossa on noin 100 000 satoshia, eli noin 40 euron edestä Bitcoinia. Näin kätevästi se lähtee sieltä liikkumaan, jos haluaa. Et, oliko toi kamera, näkyykö siihen hyvin? Oletko ihan noin lähellä. Okay. Eli kuka tahansa voi käydä hakemaan tuon nyt? Kyllä, joo. Siis kuka tahansa voi käydä ottaa noi sanat tuolta itselleen. Okei. Okay. Ja kirjoittaa ne johonkin Bitcoin-lompakkoon, ottaa sieltä itselleen 40 edestä Bitcoinia. Annetaanko väliaplodit sille? Mutta siis pointti tosiaan on vaan... Oota, kannattaa katsoa siis Kevin podcasteja. Rahan arvoisia vinkkejä. Mutta siis oikeasti ei tämä ole sitä, että mä haluaisin väkisinkin puolustella. Kyllä mä sanon ihan mielelläni, jos Bitcoinissa on oikeasti jotain ongelmia, siinä on paljon vielä kehitettävää, ei se ole mitenkään täydellinen valmis. Mutta monet jutut silleen, että mitä ihmiset näkee just huolenaiheena, niin kyllä siellä on justiinsa tosiaan 12 vuoden ajan jo todella mielettömän fiksui, varmaan yhtiä niin fiksuimmista koodareista, niin semmoiset tyypit on mennyt ja miettinyt just kaikkia näitä riskejä ja kaikkia keinoja kiertää sitten kaikki mahdolliset tuommoiset riskitilanteet. Miten sun perspektiivistä, kun sä katsot, niin näetkö sä jotain tiettyjä ongelmia kullassa versus Bitcoin? Joo, valitettavasti kyllä siis. No ensinnäkin, mun mielestä siis tää on se juttu, että mä arvostan kyllä niitä, jotka oikeasti näkee kullan arvon, niin kuin just et siis todella hyvä. Ylipäätään se, että et hyvin moni, jotka uskoo tähän nykyiseen rahajärjestelmään, esimerkiksi just tämä Suomen Keskuspankin Aleksi Grymin, niin sehän oli ihan sitä mieltä, että Suomen Keskuspankin kulta, niin se on vaan joku ihan turha jäänne, ei sillä ole mitään merkitystä. Et ainoa, millä on väliä, on se, että mitä valtio tai keskuspankit sanoo, että millä on arvoa. Mun mielestä se on ihan absurdi näkemys. Mutta kullasta itsessään, niin mistähän sitä lähtisi? Niin kuin, antaa tulla vaan. Tämä just siinä on, että koska en mä halua sinänsä hyökätä. Siis mun mielestä se on ihan oikeasti hyvä, validi vaihtoehto. Se on ihan validi vaihtoehto oikeasti. Et jos nyt otetaan vaikka tälleen, että kulta ei mun mielestä ole ihan edes kaikille mahdollinen vaihtoehto. Sijoituksena tai rahajärjestelmänä tai muuta. Rahajärjestelmä, niin se ei skaalaudu itsessään. Niin kuin, että meillä on noin 190 000 tonnia on kai löydetty kultaa tällä hetkellä. Maanpäällä, joo. Joo, niin jos sä mietit silleen, että jaettaisiin ihan vaan tämmöinen hypoteettinen ajatus, niin mietitään, että kaikki se kulta, mitä on ikinä löydetty, niin jaettaisiin kaikille 8 miljardille ihmisille tasan. Niin jokainen henkilö saisi noin 23,7 grammaa kultaa. Niin kuin, ei se oikein skaalaudu siis rahajärjestelmänä itsessään, koska sä voit yhden gramman kultaa, vaikka pilkkoa just johonkin 15 jyvään,
mutta niitä on hyvin, hyvin vaikeaa, tiedätkö, just verifioida ja muuta, että se on varmasti oikeaa kultaa ja siellä ei ole mitään volramia tai jotain muuta seassa. Niin kuin, se on yksi huono puoli, mutta sit, niin kuin, jos vertaa sitä bitcoiniin, että kuinka paljon maksaa bitcoin-rahajärjestelmästä tasaosuuden ostaminen tällä hetkellä. Niin kuin, että se, että sä saat siitä 21 miljoonasta bitcoinista, mitä on olemassa, niin jos sä haluat ostaa siitä itsellesi tasaosuuden, niin se maksaisi tällä hetkellä noin 110 euroa, ja sä saisit 0,0026 bitcoinia. Yksi bitcoin siis jakaantuu 100 miljoonaan osaan. Et ei ne lopu kesken, ei se siitä ole kiinni. Mutta pointti on, että 110 eurolla sä saat nyt tällä hetkellä ostettua itsellesi tasaosuuden bitcoin-rahajärjestelmästä. Mutta se, että kuinka paljon maksaa ostaa se tasaosuus kultarahajärjestelmästä, eli se 23,7 grammaa, niin se maksaa joku 1300 euroa. Eli itsessään jo, että jos sä mietit ihan vaan matemaattisesti, että kumpi olisi parempi sijoitusvaihtoehto, niin se, että sä ostat tasaosuuden bitcoin-järjestelmässä, se on yli 10 kertaa halvempaa. Tämä on toki siis tosi suhteellista, jotkut ei välitä siitä, mutta joo. Täysin arbitraarinen matemaattinen laskutoimitus. Ei tuossa niinku, periaatteessa tossa ole niinku mitään järkeä. Siis jos katsotaan esimerkiksi, meillä on hyvin rajallinen määrä näitä tällaisia tietynlaisia kahvimukeja, niin sitten ei niistäkään tasa-osuuden ostaminen, niinku joku yksi osa tätä kahvaa, niin ei se maksa juuri mitään. Mutta just se, että niinku, jos se ainoastaan toimii, jos me asetetaan nämä molemmat täsmälleen samalle vertailukohdalle, mutta mä en niinku, näe mitään sellaista skenaariota, että bitcoinin niin kuin saavuttaa sitä samaa 5000 vuoden historiaa tässä niin kuin meidän elinajan aikana tai sitten seuraavien sukupolvienkaan aikana, että se olisi niin kuin oikeasti vertailukelpoinen käytännössä. Ja sillä summalla nyt sinänsä ei pitäisi olla mitään merkitystä. Että, ja sitten just se, että tässä mennään just samaan kysymykseen, mistä puhuttiin jo äsken aikaisemmin, eli tämä niin kuin luotettujen kolmansien osapuolien niin kuin, määritelmä ja se tarkoitus tässä näin. Eli kyllähän se niin kuin vaatii sen pankki-infrastruktuurin kuitenkin, se fyysinen käteinen myös sitten tämä fyysinen kulta, niin se vaatii sen pankki-infrastruktuurin, ei kaikki ei halua pitää sitä käteisenä. Ja se on hirveän epäkäteistä, niin kuin epäkäytännöllistä myös niin kuin, siirtää näitä kolikoita toisilleen, kun jos on joku mobiilipay tai vastaava ja se siirtyy tosi helposti, niin se ei tarkoita sitä, että sen kullan päälle ei voi sitä rakentaa sitä pankki-infrastruktuuria. Mutta kullassa nimenomaan, jotta siihen saadaan sitä kätevyyttä, niin se tarvitaan se kolmansia osapuolia, jotka sitten kilpailee keskenään. Että kuka tekee kaikista parhaat verifioinnit esimerkiksi omille holveille ja niin kuin, siellä sä voit olla varma siitä, että se on säilytetty, niin kun, no riippuen vähän varmennuksesta, mutta siellä sä voit olla varma siitä, että niin se kulta on aitoa ja ei välttämättä tarvitse katukaupassa käydä sitä kultaa. Enkä mä nyt sano, että se olisi niin kuin mikään realistinen skenaario, että me ruvettaisiin hirveästi lisäämään käteiskauppaa, mutta sitten taas uskoisin, niin kuin, että siis se olisi kuitenkin niin kuin tärkeää, että meillä olisi sellainen huoltovarmuustekninen mahdollisuus käydä käteiskauppaa, mikä sitten taas Bitcoinissa, niin Bitcoinissa, kun se on kuitenkin niin kuin bittejä, niin siinä on aina tämä periaatteessa tämä double spend-ongelma, eli sä voit aina mirror-kopioida ton sun muistitikun esimerkiksi, ja saada täsmälleen samanlaisen kopion siitä, jotka ei ole toisistaan erotettavissa käytännössä. Ja jos me käytetään sitä fyysisenä välineenä, niin se, kuka saa ensimmäisenä sen internetyhteyden ja pääsee käyttämään siltä USB-tikulta ne bitcoinit siirtämään jonnekin muualle, niin sitten se toinen jää sitten sen niin kuin tyhjän kortin kanssa pelaamaan. Joo, mä tiedän, että sulla on, mutta kerro, onko vielä sitten mennään Tuomakseen, näetkö sä muita ongelmia Bitcoinissa kuin esimerkiksi tämän, että se perustuu vähän niin kuin internetin ja digitaaliseen järjestelmään? No, kyllä me niin kuin käytännössä siis, niin kuin, se on hyvä kysymys, mutta niin se on ehkä se suurin ongelma, mitä mä näen Bitcoinissa, mutta myös sitten se toinen asia on se, että sehän on niin kuin käytännössä harrastelijakoodi, niin kuin, amatöörin niin kuin rakennelma periaatteessa vaan. Okei, on siinä ollut hyviä koodareita, en mä sitä sano, mutta siitä niin kuin se kore on koodattu kuitenkin jo 15 vuotta sitten, niin sellaista yksityisellä sektorilla sellaista koodia, mitä niin kuin 15 vuotta sitten on koodattu, niin nyt pystyttäisiin tekemään huomattavasti paljon paremmin. Ja siellä on kuitenkin se legacy tulee aina sitten periaatteessa siinä mukana. Mutta siis mä näen sen, että niin kuin, ja sitten no, näitä mielenkiintoisia sitten näitä esimerkiksi nämä hashit, eli niin kuin tämä Bitcoin Cash esimerkiksi, että siirtyy siitä, niin mun mielestä se on vähän omituinen ominaisuus rahalle sinänsä, että voidaan äänestää, että no okei, nyt meillä onkin kaksi tällaista, ja sitten kumpi näistä on oikea Bitcoin periaatteessa. Niin ne on sellaisia ominaisuuksia, jotka sitten saattaa olla hyviä. En ole niin perehtynyt siihen tekniseen puoleen, että osaisin niitä vahvasti kritisoida tässä näin, mutta kyllä mä näen sen niin kuin digitaalisuuden isoimpana ongelmana. Ja sitten myös sen, että se ei periaatteessa perustu yhtään mihinkään, se ei ole sen niin kuin parempi sellainen, sille ei ole mitään syytä, että miksi joku toinen vastaava, Bitcoinia vastaava järjestelmä, joka on nyt koodattu uusien
koodausstandardien mukaisesti paljon paremmaksi niin kuin teknisiltä ominaisuuksiltaan, niin miksei se voisi sitten voittaa Bitcoinia myöhemmässä vaiheessa, ja miksei näin kävisi sitten uudestaan ja uudestaan käytännössä, kun teknologia jää jälkeen. Hmm. Annetaan Samille uploadit. Mennään. Joo, mä nyt ongelmia. Miten sä tulettaisiin hakemaan niinku ratkaisua? Että siis rahajärjestelmä tarvitsee toimijakseen käytännössä kaksi palikkaa. Ensimmäinen on se vakaus, että sä luotat siihen rahaan, että tosissaan kun sä otat sen ja sä meet seuraavana päivänä tai seuraavassa kuussa pankin tai siis kauppaan, niin sä saat sillä sen tietyn määrän. Ja toinen on sitten, että se, niin kuin mä tuossa sanoin, että se skaalautuu aina talouden tarpeen mukaan. Eli silloin kun meillä on nousukausi, pankit lainaa niin kun, ja rahaa on paljon tuota saatavilla, sitten kun mennään taantumaan, niin pankit supistaa sitä ja sitten rahamäärä supistuu. Ja siis ongelmahan nyt on, että niin kuin tässä niin kuin puhuttiin, niin siis kultahan on muodostaa, siis kultakannathan on ollut semmoisia käytännössä niin kuin 1800-luvulta, että siellä on ollut se kulta ja sitten on laskettu liikkeelle vaikka seteleitä sitä vastaan. Se on onko se kultakanta ja se on niin kuin luonut uskoa siihen. Mutta sitten tosissaan niin, mut se ongelma on sitten ollut, että sitten kun on tullut näitä, että ei ole tiedetty, että onko se nyt se seteli, minkä arvoinen on, sitten on tullut näitä pankkipakoja. Ja Jenkeissä oli semmoinen wildcard banking era, oliko se 1837, 1860, 1870, no anyway, missä jokainen pankki laski liikkeelle, saa laskea liikkeelle omia rahojaan. Ja siinä kävi sitten silleen, että kun ei ollut mitään mahdollista verifioida oikeastaan niitä, niin mitä kauemmassa menit, vaikka jos on nyt vaikka Louisianassa oli pankki, niin jos menit New Yorkiin, niin sen setelin arvo oli laskenut jo, koska siis ne ei tiennyt, että kuka se on ja mitä voiko siihen luottaa. Mut sitten, ja se on niinku se toinen ongelma. Ja Bitcoinissa tulee nimenomaan se probleema, että koska se arvo vaihtelee niin hirveästi, että kun niitä oli se CryptoCoinage oli viime keväänä, kun siis tultiin aivan, niin ei voi olla silleen, että sä tiedätkö, sä saat, no niin nyt kiva tuli palkka tässä, ja mitäs sitten, ja sitten maanantaina herään, herra jumala, että siitä on niinku, tiedätkö, imeytynyt, että kävikö mun baarissa, missä on noin paljon rahaa. Siihen ei voida, niinku, se ei voi, siis, kukaan, en minä edes halua semmoista rahaa, joka arvo vaihtelisi hirveästi. Eli tässä on nyt niin kuin mun mielestä, ja kultaa tosissaan on se rajattu määrä. Niin meillä on niin kuin tavallaan se ongelma, että meillä on vakaa elementti, joka on sitten hyvinkin rajattu. Sitten meillä on epävakaa elementti, joka ei ole siinä mielessä rajattu. Niin tässä varmaan löytyisi ehkä joku niin kuin keskitie tähän, mä veikkaisin. Mutta mä en ole vielä sitä keksinyt. Joo, mulla on noihin molempiin itse asiassa kontribuoitavaa, niin siis kultahan sinänsä, niin sitä on niukasti nimenomaan, mutta sitä ei ole sellainen, okei, universumissa sitä on rajattu, joo, mutta sitten planeetalta toiselle, niin sitä sitten löytyy lisää, ihmiskunta kasvaa, niin sitten sitä aina kaivetaan lisää myös. Suhteellisen niukka. Suurin piirtein keskimäärin viimeisen 20 vuoden aikana kulta on kaivettu noin 1,5% vuositasolla lisää, mikä vastaa hyvin lähelle siis niin kuin ihmisten määrän kasvua myös. Eli siis siinä mielessä se on checkmarkki siihen, että siinä vaiheessa kun tulee lisää ihmisiä, niin sitten yleensä kultaa sitten kaivetaan lisää. Okei, sitten jos sen kullan, niin kuin, jos sillä on niin kuin ylitarjontaa sille, niin sitten se ei ole enää kannattavaa kaivaa kultaa. Eli tälläkin hetkellä siis kullan kaivamisessa niin keskimääräinen iso kaivosyhtiö tuottaa 1 gramman kultaa per maatonni. Eli se ei ole mikään semmoinen, että me tislaamaan Vaskoolin kanssa, niin saat jo jotain aikaiseksi, mutta jos haluat isompaa volyymia kultaa tuottaa, niin se on äärimmäisen hankalaa. Se on vähän sama asia kuin, niin kuin mitä Bitcoinissa periaatteessa replikoidaan sillä niin kuin laskennan vaikeudella, eli se tulee koko ajan vaikeammaksi, niin sama asia tässä kaivosteollisuudessa on, että se tulee koko ajan vaikeammaksi tuottaa sitä kultaa. Ja sitten mitä tulee siihen volatiliteettiin, niin itse asiassa tein tuossa näppäilin ihan huvikseni niin kuin volatiliteettistadeja niin ennen tätä niin eventtiä, ja sitten tutkin muun muassa niin kuin raaka-aineiden, eli raaka-ainekorien ja sitten kullan niin kuin välistä volatiliteettia. Eli nyt kun me niin kuin mitataan osakkeiden tai raaka-aineiden hintaa, niin se niin kuin mitataan valuutassa, jossain eurossa tai dollarissa. Ja jos me sitten vaihdetaan se tällaiseen kultakantaiseen järjestelmään, eli mitataankin kullassa asioita, niin kuin oli vielä ennen 71 vuotta, että Yhdysvaltojen dollari oli yhtä kuin kultaa. Sen jälkeen, kun se otettiin siitä pois, niin sitten tapahtui isoja asioita. Ja kullassa mitattuna Yhdysvaltojen osakeindeksit, S&P 500 menetti 92% arvostaan 70-luvulla inflaation seurauksena, siinä missä siis nominaalisesti se tuotti 17%. Mutta sitten jos me niin kuin mennään, palataan tähän vähän lähihistoriaan 2000-luvun aikana, ja tai oikeastaan, no, jos lähdetään sieltä 71 vuodesta lähtien, niin raaka-aineita kulta menee jonkin verran tandemissa. Eli siis raaka-aineiden hinnat on huomattavasti
vähemmän volatiileja kullassa mitattuna kuin mitä ne on dollarissa mitattuna esimerkiksi. Eli kullassa mitattuna asiat on stabiilimpia siinä mielessä. Okei, se ei sitten suoraan tule tähän kahvin hintaan esimerkiksi sen takia, että meillä on tämä kansallinen valuutta, jossa on sitten paljon mukavampi, että se maksaa 4 euroa se kahvipaketti ja sitten huomenna maksaa 4 euroa myös. Mutta kullassa mitattuna se olisi niin kuin tuotantokustannuksiin nähden vakaampaa periaatteessa tämä hintojen vaihtelu. Ja sitten mitä Bitcoinin tulee, niin se niin kuin, tähän niin kuin Bitcoinin... Niin kuin, ei nyt kukaan varmaan väitä, että tällä hetkellä on juuri se, että Bitcoin on saavuttanut endstateinsä, että nyt se on se ylikansallinen valuutta, jota sitten käytetään kaikkialla maksamiseen. Niin se sitten seuraa, tai käytännössä tällä hetkellä Bitcoin on vielä niin aikaisessa vaiheessa, että siellä on vähän likviditeettiä. Siellä on paljon transaktioita, paljon siis niin kuin, volyymia on paljon, mutta likviditeettiprofiililtaan se vastaa, jos tutkitaan niin kuin sitä, että rahoitusmaailmasta, tämä menee vähän rahoitustekniseksi, mutta rahoitusmaailmassa on semmoinen periaate, että mitä enemmän likviditeettiä, sitä vähemmän volatiliteettia on. Se on niin kuin suurin piirtein, eli valuutat on kaikista vähiten liikkuu käytännössä, niissä on eniten likviditeettiä. Sitten sulla on jotain tällaisia niin kuin pieniä osakeyhtiöitä, jotka sitten heiluu ylös ja alas, kun siellä on tosi vähän likviditeettiä. Niin Bitcoin vastaa volatiliteettiprofiililtaan suunnilleen tällaista yhdysvaltalaista keskimääräistä pink sheet-osaketta, joka on siis niin kuin tämmöinen listaamaton yhtiö, jolla käydään OTC-kauppaa, erittäin vähän likviditeettiä, niin likviditeettiprofiililtaan Bitcoin vastaa tällä hetkellä tällaista pink sheetia siinä, missä kulta esimerkiksi vastaa profiililtaan enemmän valuuttoja käytännössä. Onko Rafaella? Joo, kyllä mä mielelläni tahan. Nyt ratkaistiin nämä kaksi ongelmaa, että kulta on se vakaa mitta ja sitten kultaa myös tuotetaan lisää ihmiskunnan kasvaessa. Katsotaan tässä. Tuomas ei ihan samaa mieltä, mutta annetaan Rafaelle kommentit tähän väliin. Joo, No hitto, mitähän tästä taas aloittaisi? No siis ensinnäkin just se, että mitä sä sanoit tuossa, että kultaa siis tosiaan luodaan joka vuosi suunnilleen se 1,5% lisää. Ja tämä, mikä siinä on mun mielestä mielenkiintoista on, että siis mä en siis todellakaan väitä tietäväni, kuinka paljon kultaa maailmassa on, mutta mun mielestä on absurdia, että miten nykyään jo väitetään, että me tiedetään, kuinka paljon kultaa on. Siis ihan vaan maapallolla. Että kun kelaat sitä, että meidän syvin reikä, mitä ihmiskunta on porannut maahan, niin se on 12 kilsaa syvä. Ja pelkästään maan kuori, niin se on 70 kilsaa. Niin kuin, me ollaan... Se on puhtaasti laskennallinen. Niin, nimenomaan, jep, siis arvio. Mutta siis just nimenomaan, että tämä on vain arvio, ja siis monet näistä jutuista on, eikä siinä ole mitään ongelmaa, mutta silleen, että me ei ole, just tämän takia mä vaan tarkoitan, että kulta on mun mielestä suhteellisen niukka. Me ei voida olla ihan saata varmoja. Sitten taas just tuosta Bitcoinin volatiliteetista, niin se on ihan siis, en todellakaan väitä mitään muuta, se on ihan totta. Se, mikä mun mielestä siinä tekee mielenkiintoista, on, että jos katsoo keskimääräistä dataa, niin Bitcoinin hinta ei liiku edes päivittäin muuta kuin ihan vaan keskimäärin parisen prossaa. Et se on sinänsä siis suht... Mut siis joo. Siis verrattuna siihen, että esimerkiksi bensan hinta nousee ja liikkuu paljon enemmän kuin pari prossaa päivittäin. Et siinä määrin se tavallaan tarkoittaa, että liikkuuko mun eurojen arvo sit siinä kohtaa. Esimerkiksi, että jos bensan hinta oli 2 euroa nyt vaikka eilen ja tänään se on 2,20, se on 10% muuvi. Niin ei se ole sinänsä se, että Bitcoin liikkuu pari prossaa, niin ei se ole. Se vähän riippuu, miten sä haluaa nähdä. Volatiliteettiprofiililtaan niin. Bitcoin on huomattavasti volatiilimpi kuin bensan hinta esimerkiksi. Anna olla se meni. Ylipäätään en mä halua kritisoida tai niinku väittää, etteikö Bitcoin olisi volatiili, mutta just niin kuin Sam kanssa sanoit, niin siis Bitcoin on hyvin alkuvaiheessa, vasta se on 12 vuotta ollut olemassa ja niin kuin sanoin, se ei ole vielä valmis. Se nimenomaan, se mikä siitä tekee mun mielestä mielenkiintoista on, että siis sehän on volatiili just sen takia, että koska siellä on vielä, niin kuin, että jos joku iso pelaaja haluaa mennä ja ostaa sitä, niin se vaikuttaa todella paljon hintaan. Jos joku iso pelaaja haluaa mennä ja myydä, se vaikuttaa tosi paljon hintaan. Mutta nimenomaan, että sen takia, koska siellä ei ole ihan niin paljon niitä pelaajia vielä, niin se oikeasti liikkuu niin paljon. Ja se tekee siitä mun mielestä sijoituskohteena paljon mielenkiintoisempaa. Että siis joo, sulla on isot riskit, mutta sulla on myös todella isot voiton mahdollisuudet. Sitten kun miettii sitä, että miten monet nyt on ruvennut just hyväksyä ja ottaa vastaan Bitcoinia, siis kun mietit ihan vaan tämmöisiä, että just se El Salvador, valtio teki niin kuin Bitcoinista kokonaan legal tenderin. Sitten Meksiko nyt suunnittelee, tai on suunnitellut, siellä on kaiken maailman tyypit suunnitellut vähän samaa. Madeiran saarella on ollut vähän semmoista puhetta kanssa.
Muutamissa muissakin maissa erilaiset instituutiot on ostanut bitcoinin isot kasat, just niin kuin Tesla ja MicroStrategy ja muut. Siis ihan vaan, että jos mietit sitä, että 10 tämmöistä tahoa menisi ja ostaisi bitcoinia ja rupeisi oikeasti myllyttää sitä ihan täysin. Huhhuh, sehän olisi menoa. Niin kuin, siinä ei ole, niin kuin, siinä pitää hatusta kiinni. Sitten ollaan kyllä niin kuin volatiilisuudessa, mutta se ei ole välttämättä niinkään ongelma. Se on just alkuvaiheen teknologiassa, jos sä haluat saada jotain voittoa siitä sun sijoittamisesta, sun pitää ottaa riskejä ja mennä siihen alkuvaiheessa mukaan, kun se vielä on epävakaa. Näetkö vielä hetki sulle, näetkö sä, että Bitcoin on alkuvaiheessa, mitkä sä näet se potentiaalit, mahdolliset potentiaalit 50 vuotta, ja miten sitten vielä tämmöinen kysymys, mitä Sam sanoi, että onko mahdollista, että tuleekin joku muu Bitcoinin rinnalle, että tuleekin joku muu parempi tai joku altcoini voittaakin yhtäkkiä, niin miksi just Bitcoin versus joku muu ratkaisu? Voiko olla, että joku muu tulee ja Bitcoin laskee ja kaikki liittyy johonkin muuhun ja sitten Ehdottomasti siis mun mielestä voi olla mahdollista. Mä en tiedä, minkälainen tulevaisuus on, enkä mä väitä, enkä halua väitä. Niin kun, mä en ole siis sinänsä mikään niin vannoutunut, että se pitää olla Bitcoin. Mutta mun mielestä kaikista näistä vaihtoehdoista, mitä meillä tällä hetkellä on, kaikki nämä muut kryptovaluutat, mitä meillä on, niin se, mikä tästä tekee niin älytöntä on, että siis suurin osa näistä eri muista kryptovaluutoista, mitä meillä on, ne on ihan oikeasti ihan vaan huijausta. Sen takia tuo koko alalla on tosi huono maine, sen takia mäkään en suosittele sokeasti vaan ketään laittamaan rahoja yhtään mihinkään noihin, koska siis koko skene on täynnä huijareita. Sitten vielä, jos nyt otetaan ne kaikkein älyttömimmät huijarit pois, ja sitten toiseksi, suurin osa kryptovaluutoista ei edes yritä olla niin kuin Bitcoin. Ne on kopioitu ehkä niin kuin Bitcoinin koodiin, mutta ne yrittää olla jotain vaikka niin kuin lentomaileja tai pelipoletteja tai jotain muuta. Että ei niitä voi edes verrata. Sitten meillä on muutamia projekteja ehkä, jotka yrittää tehdä samaa kuin Bitcoin, eli olla vaikka just niin kuin tämmöinen hajautettu, desentraloitu rahajärjestelmä. Ja niissä sitten taas niin suurimmassa osassa, niin siellä on aina joku päättävä henkilö. Siellä on aina joku johtaja, siellä on aina joku kehitystiimi, joka oikeasti kontrolloi sitä systeemiä, joka on yleensä printannut itselleen ison kasan vielä niitä kolikoita etukäteen ja sitten sen jälkeen vasta ruvennut myymään ja tuputtamaan niitä muille. Ne tavallaan niin kuin ihmisiä, jotka haluaa tehdä oman rahan, mikä on ihan absurdia. Ja tämä on just se syy, minkä takia jopa bitcoinaajat kritisoi koko tätä kryptovaluuttaskeneä, koska se antaa todella huonon kuvan bitcoinille mun mielestä. Niin kuin se, että toi on noin täynnä tommosia turhanpäiväisiä projekteja, jotka ei edes yritä oikeasti olla hajautettuja tai verifioitavista, mutta ne on ihan puhtaat huijauksia. Ne yrittää tavallaan liittää itteensä silleen, että ne olisi mukaan samalla tasolla kuin bitcoin. Mennään mun mielestä vähän niin kuin kulta ja katin kulta. Mennään Samoliikaan ja sitten mennään Tuomaksen kommentteihin. Se oli ihan hyvä vastaus tosiaan siihen altcoin kritiikkiin, mutta vielä ehkä se oli kanssa aika monta asiaa, mihin voisi tarttua kiinni, mutta lähdetään vaikka, tai tuli niin monta asiaa tuossa, että olet se yksi. Mulla olisi yksi juttu tässä käynnä. Saanko mä sanoa tähän väliin? No sano väliin, joo. Joo, siis ensinnäkin mun pitää yksi jatko. Onko se totta, että 90% bitcoinista omistaa vain joku 400-500? Ei, se on ihan, se on niin älytön juttu kanssa. Joo, siis en mä sinua syytä missään tapauksessa. Oli pakko kysyä. Kyllä, se on hyvä. Just nimenomaan näin, että mä haluankin korjata just näitä omituisia. Joo, mutta mä rupesin miettimään, että tässä tietenkin meillä on koko ajan rahajärjestelmään me tarvitaan se pankki. Se on niin kuin fakti. Me tarvitaan liiketoiminta siinä. Niin kuin se ei, mun mielestä rahajärjestelmä ei voi olla koodin eikä myöskään sitten niin kuin minerin käsissä. Niin mä nyt vaan hahmottu tässä tämmöinen, mikä muistan siinä meidän kesäkuun erikoisraportissa, että mitäs jos tämmöinen ratkaisu olisi niin kuin kultapohjainen pankkitoiminta, joka käyttää transaktiossa Bitcoinin salvaverkkoa tai vastaavaa järjestelmää niin kuin globaalisti. Mm-hmm. Että se olisi niin kuin todella niin kuin tämmöinen. Mm. Joo. Niin. Siis. No niin, jollain. No niin, kiitos kaikille. Erotuomarin ratkaisu. Joo, niin. Siis. Voinko kommentoida? Joo, kommentoida siis, ihmeessä. Mun mielestä just nimenomaan toi on hyvä idea, ja tää just siinä on niin kuin mun mielestä kaikkein tärkein, että meillä voi olla kaikilla eri oma mielipide siitä, että mikä pitäisi nyt olla se oikeasti hyvä rahajärjestelmä. Se voi olla jonkun mielestä just kulta, se voi olla just jonkun mielestä joku pankkisysteemi, jonkun mielestä se voi olla bitcoin. Mun mielestä se tärkein olisi, että jokainen saisi mennä rauhassa
päättää ja valita sen itse, ilman että me niin kuin, pistetään mitään tämmöistä keskitettyä päätäntämekanismia, joka ohjaa, määrää, pakottaa, että nyt hei, kaikkien pitää ruveta ja totella tätä henkilöä. Mun mielestä se on se kaikkein typerin. Se, mitä mä haluaisin, on nimenomaan nähdä nämä kaikki vaihtoehdot ja just nähdä, mitä ihmiset vapaaehtoisesti haluaa. Mä menisin todennäköisesti ja ostaisin ihan huvikseni kans osan niin kuin just iso, tai vähän kultaa. Ja nyt siis tämä, just mitä sä mainitsit, Tuomas, niin siis tämmöisiä palveluita on jo olemassa kanssa. Meillä on, tai on olemassa semmoinen palvelu esimerkiksi kuin Valtoro, mikä siis tekee, jos mä nyt oon oikein ymmärtänyt, niin hyvin pitkälti samaa, mitä Voimagold tekee. Eli justiin saa, että luo, niin kuin, että ottaa tai myy ja vaihtaa kultaa totta kai, mutta siis ne tekee tavallaan samaa kuin te, mutta käsittääkseni siis ne vielä lisäksi tarjoaa Bitcoin-vaihto. Mahdollisuutta. Eli että sä voit vaihtaa sitä sun fiattia, euroa tai dollareita tai kultaa myös bitcoinia ja nostella sitä ja pallotella senkaan. Mikä on mun mielestä ihan hyvä vaihtoehto, että just silleen se pitäisikin olla. Kaikki vapaa, niin kuin kaikki mahdolliset vaihtoehdot ja ihmiset päättää, mikä on kaikkein paras. Joo, ei tässä vaiheessa voi sanoa, että miettikää te jotain pari hyvää kysymystä studioyliöissä ja sitten mulla on pari täältä katsojilta. Ja tässä vaiheessa pallotellaan vielä vähän aikaa ja sitten mä nostan joitain teidän kysymyksiä, joo. Mutta Sam. Niin paljon asioita, että menetin jo ajatuksen. Sori. Ymmärrän. Mä kyllä dikkailen tässä niin kuin Bitcoinin sitä rebellion niin kuin periaatteessa asemasta, että siis niin kuin ei tarvitse luottaa keskuspankkeihin ja näin. Ja niin miten tässä ollaan varmasti niin kuin konsensuksessa periaatteessa siitä asiasta, että Bitcoin on tällä hetkellä vielä paljon spekulatiivisemmassa vaiheessa kuin sitten, että sitä voisi käyttää tai niin kuin vertaisilla johonkin euroon tai dollariin. Siinä missä kullalla taas on se niin kuin laaja omistuspohja, se pari miljardia ihmistä omistaa sitä, keskuspankit omistaa ison siivun, yksityishenkilöt vielä isomman siivun. Niin kulta sinänsä siis niin kuin se ei ole, mä en niin kuin näe sitä sellaisena sijoituskeissinä, vaan se on enemmänkin siinä, että siis tämä vanha sanontahan tulee siitä, että laitat 10% sun kuukausituloista syrjään, niin sitten sä voit eläköityä aikaisin ja sitten sulla on varaa maksaa se koko sun eläkeikä. Niin sehän on tullut siis kultakannan aikana, eikä siis niin kuin meidän nykyisen rahajärjestelmän aikana, missä mikä siis devaluoituu joka ikinen vuosi sillä kovaa vauhtia. Mutta siis se on ihan fakta, että niin kuin, tai no fakta ja fakta, ihmiset elää nykyisin pidempään kuin silloin, että se niin kuin 50-vuotiaana kun pääsit silloin eläkkeelle, niin 60-vuotiaana olit sitten jo haurassa tyyppisesti. Mutta niin kulta on enemmänkin tämmöinen nimenomaan raha, ja keskuspankit ympäri maailman valtiot käyttää sitä rahana tällä hetkellä. Eli se ei ole jalkautunut, niin kuin, me ei käytetä sitä rahana täällä yksityisenkin, mutta valtiotasolla sitä käytetään rahana edelleen. Sitä käytetään valuuttavarannoissa osana. No siis, jos haluat esimerkkejä, niin Kiina, Venäjä, Turkki, Intia, Venezuela on käyttäneet niin kuin nimenomaan isoissa transaktioissa paljon öljyä, siirretään paikasta A paikkaan B-tyyppisesti, niin sitten se tullaan kullassa eikä sitten dollarissa. Siis oikeasti? Joo, kyllä. Sä voit googlata vaan siis, niin kuin, että esimerkiksi Turkkihan kävi Iranin kanssa siis 2013 kauppaa kullassa, mutta sitten kun Yhdysvallat ei dikkaile hirveästi Iranista, niin sitten ne sanoi, että okei, te kierrätte tässä vain näitä sanktioneita, niin sitten te olette kuitenkin NATO-maa, niin olkaa nyt ruodussa ja sitten ne laittoi sanktioneet sitten myös Iranin kultakaupalle. Eli siis sitä käytetään tälleen valtion tasolla isoissa transaktioissa, kun ei haluta käyttää dollaria. Mutta bitcoinia sinänsä, niin kuin, no ei ainakaan, mä en tiedä, että sitä olisi tällaisella tasolla käytetty mihinkään miljardien transaktioihin esimerkiksi. Niin saa nähdä, että joku MicroStrategyn, niin tämä Mike Saylor, niin hyvin mielenkiintoinen kaveri, joka sillä niin kuin puffailee kyllä mieluusti bitcoinia. Hänhän on ostanut isoja määriä bitcoinia, mutta just se, että onko sitä käytetty kaupan setlaamiseen, eikä pelkästään sen ostamiseen, vaihtamiseen valuutasta toiseen, vaan siinä, että niin kuin lähetetään teille nytten 60 tonnia jotain terästä esimerkiksi, sitten sen jälkeen se setlataan kullassa, niin kullassa tällaista on edelleenkin tällä hetkellä niiden maiden toimesta, jotka ei hirveästi Yhdysvalloista dikkaile, mutta sitten meidän kaltaiset yhtiöt, niin kuin Voima, pyrkii sitten jalkauttamaan sitä sitten niin kuin yksityishenkilöidenkin käyttöön, että yksityishenkilötkin voisi käyttää sitä kultaa rahana. Niin mun mielestä siis niin kuin kulta ei sinänsä ole semmoinen sijoituskeissi, vaan siis niin kuin se on statistisesti portfolion niin kuin riskikorjattua tuottoa keskimäärin niin kuin nostanut länsimaisilla isoilla sijoittajilla. Ja tällaisia hyviä keissejä tulee, mutta just jos sä mittaat asioita kullassa, esimerkiksi ne 2000-luvulla Helsingin pörssi on noin 60% pakkasella kullassa mitattuna, eikä siis eurossa mitattuna. Niin nimenomaan growth indeksi, eli siis niin kuin osingot mukaan lukien. Niin tällaisia siis niin kuin, asioita pitäisi mitata ennemminkin kullassa, mutta sitten niin kuin Bitcoinissa se ei niin kuin ehkä riittävällä tasolla se niin kuin vakaus, että siinä olisi järkeä mitata, mutta
mun ehkä teesi on just se, että niin kun kulta on enemmän rahaa ja sitten Bitcoin voi jossain vaiheessa tulla niin kun isompaa asemaa, mutta se on nimenomaan spekulatiivinen sijoitus ennen kaikkea tällä hetkellä. Mm. Kulta ei ole rahaa. Sori, mutta se riippuu perspektiivistä. Niin. Ei ole Bitcoin. Niin siis tämä on just mun mielestä just sitä, että kun eri talousteoriat. Mutta siis just eri talousteoriat menee ja määrittää asiaa eri tavalla. Mutta itse asiassa, jos voin heittää yhden kommentin. Joo, heitä. Yksi, mikä mun mielestä siis, tämä oli justiinsa Michael Saylorin, no okei, tämä on vähän mun muovaama juttu, mutta siis kun mietit silleen, että mikä on semmoinen assetti, mitä sä voisit ostaa, ihan vaan vaikka sun varallisuus olisi 10 euroa, tai vaikka se olisi 100 miljoonaa euroa, mitä sä pystyt kontrolloimaan täysin vaan ja ainoastaan itse, ilman kenenkään apua, mitä sä voit siirrellä ihan minne sä haluat, milloin vaan, ilman kenenkään lupaa ja ilman, että sun pitää luottaa muihin kolmansiin osapuoliin. Ja mitä sulta ei voida viedä pois, vaikka pidettäisiin asetta sun ohimolla. Niin kuin, että ei ole muita assetteja, millä on noin mielettömät ominaisuudet. Niin kuin, että se on mun mielestä just se, että Bitcoin on kaikille. Niin kuin, että se ei haittaa, vaikka sulla olisi 10 euroa, sä voit ostaa Bitcoinia, mutta kultan ostaminen 10 euroa, ei ole mitään järkeä. Voimalla mahdollista. Siis joo, voi, mutta just tosiaan deposittimaksut ja muut. Mutta anyway, niin kuin, sitten taas, jos sulla on 100 miljoonan eest omaisuutta, niin sekin on aika riski ostaa sillä kultaa. Mutta Bitcoin ei sun ole mahdollista. Tai niin kuin, että jos sä ostat 100 miljoonalla kultaa, niin siis ei siinä mitään, sä voit pistää holvin ja niin poispäin. Mutta voi hitto, sitä koita sen jälkeen tehdä sillä transaktioita tai liikutella jonnekin, niin sä aina tarvit muita ihmisiä siihen. Mutta tämä oli vaan mun mielestä mielenkiintoinen huomio. No eihän suurin osa siis tuota, no niin 100 miljoonaa, jos ne ostaa kultaa, niin eihän ne niin kuin omaa holvia välttämättä siihen laita, vaan niin. Siinä on luotettuja holvitoimijoita ympäri maailmaa. Jokaiselta mantereelta löytyy, melkein jokaisesta maasta löytyy sellaisia toimijoita, joihin voi luottaa ja sitten voi säilyä siellä kultaa. Ja siis niin kuin 100 miljoonaa kultamarkkinalla ei ole juuri paljon mitään. Niin. Meillähän on voimalla 50 miljoonaa Helsingissä, että siis niin kuin se on niin kuin vasta ihan pieni niin kuin siivatsu siitä. Ja siis käytännössä kullalla käydään 150 miljardia päivässä vaihtoa. Niin. Niin kuin muutamien pörssien niin kuin pelkästään mukaan laski. Eli siis se on äärimmäisen iso markkina, jossa tapahtuu todella isoja transaktioita. Keskuspankit on siellä ostajia miljardivolyymeilla. Niin ei se niin kuin, no joo, turvallisuudesta voidaan aina niin kuin keskustella, mutta just se, että niin kuin jos on niin kuin vaatimuksena se, että pitäisi olla internettiin pääsy esimerkiksi, niin se on mun mielestä isompi riski kuin sitten taas tämmöinen valtion tason, niin kuin jos Suomen armeija säilöi jotain, niin Suomen kansalaisten puolesta, niin ei se niin kuin on mun mielestä niin iso riski kuin taas sitten meidän internettiin pääsy. Että ennemmin Suomesta katkee internetti kuin Suomen puolustusvoimat lakkaa olemasta. Me itse henkilökohtaisesti niin on. Otetaan Tuomoksen kommentin väliin. Nyt mä sanon, että tämä kiertää nyt kehään. Miten se odotetaan tuota, no, yleisön mukaan? Niin tehdään silleen, tässä vaiheessa voisi tehdä silti semmoisen kysymyksen vielä tähän tämmöisen välikysymykseen. Tässä vaiheessa studioyleisö, jos teillä olisi 1000 euroa, niin säästäisittekö tai sijoittaisitteko ennemmin Bitcoini, otetaan Bitcoini eka. Kuka ottaa uploadit? Okei. Okay. Entä kulta? Okei, okay, aika sama. Jotkut kai ihan liku, laittaisi molempiin kai. Mutta hyvä, otetaan, oliko teillä, jos? Mites, onko jotain? Tuks mä antaa? Mä antaan napin. Sä voit antaa, jos haluat. No niin. Esittele vaan itsesi. No niin, Peuravirta päivää. Ota vähän. Tämä on kaikille teille kolmelle kysymys, ja Sami ja Rafael, miettikää tarkkaan, että miten vastaatte. Ei tarvitse tarkkaa määritelmää, mutta jotenkin, että sen saa kiinni. Tuomaksella on nyt 1 000 000 euroa rahaa, miten sä sijoitat sen Bitcoini vs. kulta? Ja sitten Samille, jos nyt sun pitäisi kaikki sun kultaomaisuus kääntää euroiksi, niin paljon se olisi? Ja Rafaelille kaikki Bitcoinit pitäisi nyt myydä euroina tänään, niin mitä se olisi? Saa itse päättää, miten sen vastaa. Mä en hirveän montaa vastaustyyliä keksi tähän, mutta... Aloitaanko mä siis? Aina mennä vaan. Joo, perus riskiassettien mukaan, eli silloin ne vaan 5% Bitcoinin loput kultaan. No. Ehkä 10-9. Joo, ei mulla ole siis sinänsä mitään salattavaa. Mulla on 30-30-30 suurin piirtein mun hajautus tällä hetkellä, eli 30% kultaa, 30% fyysistä hopeata, 30% Voimagold Oyn osakkeita, siellä osakkeenomistaja myös, ja niin kyllä se niin kymmenissä tuhansissa euroissa mitataan se mun kultaomaisuus, että en nyt välttämättä tarkkaa lukua, en ole kattonut mitä tänään se on, mutta siis niin kuin, en ole mikään multimiljonääri esimerkiksi.
Mutta Bitcoin-maailmastahan niitä löytyy paljon. Kiinnostaa kuulla. No siis Bitcoin-maailmassa on nimenomaan tämmöinen yleinen sääntö, että puhu aina Bitcoinista, mutta älä puhu ikinä omista Bitcoineista. Et siis just, mulla kyllä löytyy suurin osa mun portfoliosta, ne on Bitcoinissa. On mulla sitä sun tätä jotain ihan pientä, just ihan vähän saattaa olla kultaa, vähän saattaa olla jotain hopeata tai osakkeita tai jotain muuta tommoista noin, mutta kyllä se siis pääpaino on täysin vaan Bitcoinissa. Niin mä vastaisin. Joo. Ei, en sen tarkempi. Ei tarvitse. Onko muita? Tuleeko? Jes, siellä. Tuppa. Joo. Älä pidä kovin lähelle tässä. Joo. Laitan tähän vaan ja kerro vaan. Anna mennä. No niin, morjes. Eli Rafelle kysymys. Ja voiko Bitcoinia niin kuin jotenkin tallettaa ei-digitaaliseen muotoon säännöllisin väliajoin siltä varalta, että jos tapahtuu joku luonnon katastrofi, että koko internet, kaikki digitaalinen tuhoutuu koko maapallolta ja maapallon ympäriltä. Ja sitten uudestaan, saako sen uudestaan pystyyn, vaikka tallentaisi koko lohkoketjun historian ja koodin vaikka paperille, niin saako sen takaisin pystyyn sitten ja se jatkaa toimintaa samasta pisteestä. Kyllä, jep. Siis sehän tässä onkin just mielenkiintoista, että leikitään nyt vaikka just tämmöinen ihan katastrofaalinen tilanne, missä mä veikkaan, että meillä olisi paljon isompia huolenaiheita kuin Bitcoin, mutta leikitään nyt, että kaikki maailman elektroniikka ja kaikki netti tuhoutuu ja muu tämmöinen, niin joo. Ihan sama, mikä se on ollut, niin kuin, että nyttenkin tuolla on monia tyyppejä, jotka koko ajan ajaa tietokonetta niin, että ne ottaa kopion siitä Bitcoinin lohkoketjusta ja pistää sen jossain Faraday-häkissä olevalle kovalevylle tai SSDlle. Eli ihan sama, minkälainen EMP-pulssi tuolta tulee tai joku aurinkoräjähdys tai joku muu, niin ei muuta kuin vaan siellä on aina porukalla hirveä kasa sitä dataa jo valmiiksi, että ei muuta kuin vaan sitten pistämään uudet niin kuin setit pystyyn ja homma jatkuu. Se siinä just on mun mielestä mielenkiintoista, että kyse on digitaalisesta systeemistä, mutta se on mielettömän resilienssi. Mä sanon vielä tähän, että tässä mä niin kuin dikkaan tässä Bitcoin-hommassa ihan älyttömästi, että se on semmoista niin kuin, siis, niin kuin kunnollista tämmöistä tiedätkö, ihmiskunnan tai ihmisten kekseliäisyyttä ja innovointia ja kaikkea tämmöistä liittyvää, että just, että joku kopioi niitä ja muuta, niin se on niin kuin hienoa. Se ei ole mikään 12 ukon ja akan niin kuin takana jossain keskuspankissa. Vapaus, avoimuus. Joo, vapaus, just näin. Joo, se on kyllä. Itse asiassa tämä oli myös semmoinen juttu, mitä meinasin kanssa aikaisemmin, kun sanoit justiinsa, että Bitcoin on vähän semmoinen harrastelijaprojekti, niin mun mielestä se on just oikeastaan täysin päinvastoin. Mä oon ollut siis justiinsa tosi monessa tommosessa isommassa siis teleoperaattorifirmassa kanssa töissä, niin kuin ihan Suomessa, siis isompia teleoperaattorifirmoja ja muita, niin kyllä mun mielestä siis rehellisesti sanottuna suurin osa näistä keskitetyistä järjestelmistä, ne on just niitä, mitkä hyvällä säkällä just toimii. Siellä on prosentti oikeasti porukkaa, jotka oikeasti ymmärtää, miten se homma pelaa. Kaikki muut vaan siellä pyörittelee peukaloita oikeastaan ja se toimii vaan säkällä. Bitcoinissa taas siis, Bitcoinissa se on oikeasti siis sitä, että niin kuin kuka tahansa, siis esimerkiksi sanotaan vaikka, että keskitetty firma, niin ihan sama kuin iso se on, vaikka nyt joku Microsoft tai joku muu, mitä tahansa softaa ne kehittää, niin niillä on vaan palkattu tietty määrä ihmisiä katsomaan sitä. Kun vertaat siihen, että jos sulla on oikeasti, jos se on mielenkiintoinen projekti, niin tuolla on hirveä kasa ihmisiä, jotka ihan mielellään vapaaehtoisesti ilman palkkaa, ihan vaan sen takia, koska niillä on oikeasti intoa siihen, ne menisi ja tutkisi sitä, ne yrittäisi tehdä siitä mahdollisimman hyvän. Niillä on insentiivit kehittämiseen paljon paremmat kuin se perus kuukausipalkkavaa, mikä on perus keskitetyillä tahoilla. Ja just nimenomaan nämä isoimmat, kovimmat, parhaimmat koodarit, ei niillä ole rahasta se homma kiinni. Ne tekee mitä niitä huvittaa. Ja ne nimenomaan koodaa Bitcoinia. Se on mun mielestä mielenkiintoinen juttu, että kovimmat koodarit, mitä mä tiedän, niin ne nimenomaan vapaaehtoisesti, ne saattaa tehdä jotain muuta peruspäiväduunia siinä ohella, mutta ne nimenomaan haluaa mennä ja käyttää aikansa Bitcoinia, koska ne tuntuu myös uskovan, että tämä on mahdollisesti yksi juttu, mikä oikeastaan saattaa aiheuttaa suurimman muutoksen yhteiskuntaa. Niin kuin maailma on siis täynnä kaikkea tosi siistiä teknologiaa, niin kuin, että 3D-printerit, kaiken maailman biohakkeroinnit ja muut, mutta mun mielestä niillä ei oikeastaan millään ole mitään väliä, jos kaikki se teknologia jää tämän nykyisen orwellimaisen systeemin kontrolloitavaksi. Ensin meidän pitää korjaa raha, jotta me saadaan itsemme vapaiksi, ja sitten kaikilla tällä muulla teknologialla, niin silloin alkaa olemaan paljon enemmän käyttöä ja merkitystä. Tässä on semmoinen mielenkiintoinen ajatus, tuli vaan, että mehän on, siis maailmanhistoriassa on monesti ollut paikallisvaluuttoja. Eihän me ajatellaan, että me, jos valtio romahtaisi ihan täysin, ei mitenkään mahdoton ajatus olisi, että meillä olisi niin kuin, vaikka kaupungeilla olisi oma
valuutta ja sitten vaan vaihdettaisiin jollain tai jopa ehkä yhteisöllä. Osa voisi olla kultapohjasta, osa voisi olla niin kuin, olisi digikylä ja sitten olisi kultakylä ja hopeakylä ja tälleen. Tuossa ne eurokeskuspankkirit olisi mennyt. Niin, joo, keskuspankkirit. Tuossa ne olisi kaivettu erakoitunut alue. Joo, ne olisi hyvään kuoppaan kaivettu sinne johonkin. Mutta siis Mad Max-mainen tämä kuva. Niin, mutta siis tähän tässä onkin omituista. Että meillä kaikilla on erilaisia mielipiteitä siitä, minkälainen rahajärjestelmä pitäisi olla, mutta me ei saada vapaasti ja rauhassa oikeastaan toteuttaa sitä, mitä me haluttaisiin. Mm. Mun mielestä tuntuu ihan absurdilta, että onko tämä nyt sitä vapautta, mitä... Kyllä mun mielestä tässä siis oli paljon... Tuohon on vielä, että luottamuskysymys, mikä tässä oli heti alussa. Siis kun näitä on ollut näitä tämmöisiä, niin kuin just että wildcat banking oli ja tolleen, ja se niin kuin, pankkipaniikin tai niin kuin pankkikriisin niin kuin keskeinen tai se elementti on siinä, että se luottamus hajoaa siihen, että sä saat sieltä ne rahat, mitä sulla on, niin kuin siellä oli niissä seteleissä tai talletuksissa. Niin kaikki tavallaan se, että jos me... Että se luottamuksen hajoaminen on niin kuin näissä semmoisissa kaikissa tämmöisissä niin kuin alternatiivisissa järjestelmissä, että valtio on tullut takaamaan sen, että sä saat sen varmasti takaisin, tai sitten sulle uskotellaan, että hän pankissa ole sitä. Mutta se on tietenkin mielenkiintoinen kysymys, että esimerkiksi se, että jos meillä olisi yhteisöjä, vaikka joku kaupunki tai muu, että mikä olisi se riittävän, tai missä, kuinka isoksi sen yhteisön pitäisi kasvaa ilman, että se luottamus johonkin niin kuin rahaan, mikä me oltaisiin kehitetty, niin häviäisi. Ja nämä on niin kuin, tämä on niin kuin, ja siis nyt voi olla, että se luottamus olisi paljon parempi kuin se oli 1800-luvulla Yhdysvalloissa. Hmm. Että siis me luotettaisiin siihen enemmän, että jos tulisi, kun pystyisi tsekkaamaan, että okei, se on tullut tuolta ja muuta. Ja tässä on niin kuin, sitä ei niin kuin pysty olemaan ajattelematta, tässä on hirveän monia mahdollisia niin kuin kehityslinjoja. Sen lisäksi vaan, että meillä on tämä keskuspankkien digiraha ja sitten tuolla mennään ja te olette kaikki köyhiä ja me päätetään. Hmm. Mutta olette silti iloisia vaan, mitä se on. Siis ihan oikeasti. Mutta meillä on se... Meillä on niin kuin valitettavasti, meillä on se dystooppinen ura nyt menossa, missä tulee todella keskittyminen, kaiken keskittyminen keskuspankki. Ja siihen pitää olla se, niin kuin se vapauden ura. Mm. Koska jos se sitä on, niin sitten me ollaan hukassa. Jep. Et se on niin kuin mitä... Molemmathan näistä periaatteessa niin siitä, että te molemmat herrat edustatte kumpikin tavalla, niin kyllä joo. Mm. Joo, otetaan pari, onko teillä, miettikää jos tulee vielä jotain, niin otetaan pari teiltä sieltä kotoa tai missä tahansa katsottekin tätä, niin Rafaelille ensimmäiseksi tämmöinen kaksiosainen kysymys voisi olla, että miten seuraava sukupolvi saisi Bitcoin kuolinpesän rahat? Ja sitten samaan hengenvetoon, kuinka Bitcoinille se käy, jos valtio kieltää niiden käytön tai asettaa niille suuret verot? Ensimmäisenä just tuosta kaikesta perinnöstä ja muusta, niin siis sehän on nimenomaan suht helppo oikeastaan tehdä Bitcoinilla. Tai okei, se on tällä hetkellä vielä, siellä on paljon kehitystä, mutta siis just niin kuin sanoin, se on ohjelmoitavaa rahaa. Sä pystyt tekemään valmiiksi esimerkiksi semmoisia transaktioita, missä jos et sä koske näihin Bitcoineihin 10 vuoteen, ne automaattisesti siirtyy tähän ja tähän lompakkoon, mikä on vaikka sun tyttären tai jonkun just sukulaisten kontrollissa. Tai niin kuin, että sä voit tehdä vaikka kuin paljon kaikkia monimutkaisia komplekseja niin kuin valmiiksi määritettyjä ehtoja ja juttuja, että miten sä voit hallinnoida sitä sun Bitcoinia. Tai että just nimenomaan, jos sinua ei näy vaikka 5 vuoteen, tai että jos et sä allekirjoita mitään siirtoa näillä Bitcoineilla, niin sit se siirtyy automaattisesti vaikka johonkin tai ihan mitä vaan. Niitä on paljon kaikkia ratkaisuja. Ja... Entä jos sulla ei ole mitään näistä tehtynä? Mitäs sitten? No siis sehän on ihan omaa hölmöyttä vähän samalla tavalla kuin, että mitä sun omaisuudelle käy, että jos et sä oot pistänyt sitä niin kuin omaa vaikka niin kuin jotain omaa perintöä tehnyt, niin silloin se menee defaulttina jollain tavalla. Mutta jos sä haluat... Mitä sä mennä ajattelemaan, jos niin kuin kuolet, niin mitä sitten, sä et ole tehnyt mitään tämmöistä, niin mitä ne Bitcoinit käy? Jääkö ne sitten ikuiseksi, onko vaan niin kuin sinne... Joo, se on tavallaan kontribuutio. Se on niin kuin vaaraus, jos haudataan niiden kanssa. Mm. Joo, siis tavallaan nimenomaan just tätä. Ja tämä on mielenkiintoinen kulma siinä, että sanotaan vaikka, että just jollain on iso kasa Bitcoineja ja se menehtyy ja niitä Bitcoineja ei pysty enää ikinä sieltä liikuttamaan pois yhtään mihinkään. Se on ihan totta. Mutta miten se vaikuttaa oikeasti kaikkien muiden olemassa olevien Bitcoinien arvoon?
Sehän niin, tarkoittaa niin, sitä, että siellä on vähemmän taas liikenteessä, vähemmän kierrossa. Eli se on tavallaan vähän niin kuin lahjoitus kaikille. Joo, no siis just nimenomaan tämä on just se, että vapaus tuo vastuuta. Sen joka kontrolloi niitä bitcoineja, niin voi olla, niin siis voi olla justiinsa, että sun lapsenlapset menee ja suuttuu. Tämä on hyvin, hyvin vihaisia sulle. Ensinnäkin A, jos sä meet ja ostat bitcoinia, mutta meet ja kämmäät ne, tai jos et sä tässä vaiheessa mene ja osta niitä vähän varmuuden vuoksi. Ota Samilta kommentit. Joo, toi oli hyvä vastaus. Sen tykkäsin ennen kaikkea tuosta vapaus- ja vastuulausekkeesta. Niin siis tässähän tulee just niin tämä, niin kun laskeudutaan siinä nihilismissä pikkusen alaspäin, niin sitten tulee nämä kolmannet osapuolet, niin kuin pankit esimerkiksi, jotka noudattaa sitten Suomen lakeja ja sitten Suomessa jotkut perintölait sun muut. Niin sitten ne kyllä luovuttaa sen omaisuuden sitten niille perillisille sitten käyttöön. Et siinä on se kolmannet osapuolet voi olla niin kuin positiivisiakin joissain tapauksissa. Otetaan sama hengenveto. Sam, sulle kysymys täältä katsojalta. Kiitos tästä. Mulla ei ole tässä teidän nimiä, sanoisin muuten, mutta ei haittaa. Miksi kulta eikä hopea? Eikö monet valuutat, kuten Suomenkin markka, ole perustunut hopeaan, niin jenkitkin ovat laskeneet hopeadollareita? Joo, kyllähän siis pitkän aikaa hopeata on käytetty myös vaihdannan välineenä ja rahana. Ja hopeata on joku parikymmentä kertaa enemmän maailmassa kuin mitä kultaa käytännössä. Tai jopa enemmänkin, on ihan varmaan sitä suhdeluvusta, mutta siis käytännössä niin kun hopean tämä, siinä on, se on ehkä niin kun lähempänä sillä on bitcoinia, sillä, että siinä on sellaisia spekulatiivisia sijoituselementtejä käytännössä, että maailma on menossa tähän suuntaan, niin todennäköisesti sitten hopean arvo nousee siitä sen seurauksena, mutta siis hopea ei ole osa tietääkseni yhdenkään valtion valuuttavarantoja tällä hetkellä. Eli se on menettänyt sen saman arvon, mikä sillä aikaisemmin oli. Eli hopeahan on ollut tämmöinen käyttöraha enemmänkin. Se on ollut, siinä on ollut jonkunnäköinen suhde 1:14 esimerkiksi vaihto, että 14 hopea rahaa ostaa yhden kultarahan tyyppisesti. Ja se on sitä kautta toiminut paljon paremmin sellainen niin kuin pienemmissä ostoksissa. Ja sitten Suomen markassa niin kuin pienimmät yksiköt on ollut sitten, niin kuin, no okei, on siellä sitten ollut jotain nikkeliä myös, mutta niin kuin hopea on toiminut tällaisessa niin kuin käytännön kaupassa sitten myös paljon paremmin. Mä näen hopean tällä hetkellä enemmänkin sellainen spekulatiivisemmana sijoituksena, koska siinä on niin kuin puolet suunnilleen hopeatuotannosta menee vuositasolla teknologiateollisuuden käyttöön. Sillä on tosi paljon käyttöä jatkossa myös teknologiateollisuudessa. Kultaahan käytetään siis todella pieniä määriä teknologiateollisuudessa lähinnä pinnotteena sen takia, että kultaa ei päästä sitä hapettumista sitten tapahtumaan, mitä esimerkiksi hopeakin hapettuisi sitten jossain piirilevyssä, jossa ei sitä olisi kullalla pinnotettu tai muuten eristetty. Niin mä näen hopean enemmänkin tällaisena niin kuin nykypäivänä, kun ollaan tällaiseen teknologiamaailmaan siirrytty, niin siinä on niin isoja kysyntää piikkejä tulossa esimerkiksi niin kuin aurinkopaneeleista, niin se ei ole enää samalla tavalla rahaa siinä mielessä. Ja se on myös vaikuttanut sen hopean volatiliteettiprofiiliin myös. Eli hopeasta on tullut siitä, missä se oli vielä 100 vuotta sitten niin kuin ihan hard on niin kuin käteistä pelkästään niin kuin rahaa verrattavissa, niin nykyisin se on enemmänkin hyödyke käytännössä. Mutta teollisuusmetalli melkein. Teollisuusmetalli hyvinkin pitkälti, joo. Mutta hopeassakin on tosi korkea kierrätysprosentti, mutta siis niin kuin monista muista perusraaka-aineista niin kuin poiketen, niin hyvin korkea kierrätysprosentti. Mutta siis niin kuin en näe sitä enää nykypäivänä samaan tapaan rahana kuin esimerkiksi mitä mä näen kullan rahana. Tämä on semmoinen lyhyt historiallinen, tuli vaan mieleen, että siis Suomi kun itsenäistyi silloin, niin Venäjähän jäi hopeakantaan, Suomi kultakantaan, ja siihen aikaan se kulta, siihen luotettiin enemmän, niin mehän sitten kauppa, niin kuin meidän kansainvälinen kauppa sitten kehittyi paljon nopeammin, kasvettiin, niin kuin laskin sen joskus, se oli 0,5% vuodessa nopeammin, ja se tuntuu, että se ei ole meidän talous, mutta se nyt tuntuu, että se ei ole paljon, mutta kun se oli niin kuin Venäjän kanssa 1%, me kasvettiin 1,5, siis 50% nopeammin kasvu, että siinä se oli jo ihan vaan tämmöinen. Kertaantui nopeasti. Joo, kyllä joo. Silloin alkoi varmaan se, tiedätkö, se kulta- ja hopeakantojen eriytyminen siinä. Kyllä. Et sit se, joo. Etenkin siis niin kuin tässä niin kuin tietokoneita, kun rupesi tulemaan, niin hopea on monilta ominaisuuksiltaan niin siis niin yleisemmin käytetty tietokoneissa kuin mitä sitten kulta. No, sama hengenveto on Tuomakselle täältä yleensä kysymys. Kuinka realistista on keskuspankkien digirahan käyttöönotto seuraavien 20 vuoden aikana? Se on valitettavan realistista. Kyllä ne ajaa sitä ihan niin kuin väkisin, että ja se kunhan nyt se on hyvin mielenkiintoiseksi menee nyt sitten, kun tämä inflaatiokriisi todella alkaa ja sitten odotetaan korkoja nostaa, että miten niin kuin, kun sitten se aika, kun rahoitusmarkkinat tulee todennäköisesti kaatumaan, niin se menee keskuspankkien viaksi, että hyvin todennäköisesti, miten se saadaan se narratiivi käännettyä siihen, että ei kun tämä on ihan hyvä ja sitten ottakaa meiltä tämä raha vastaan, että kyllä mä, nyt kun Fedi hyppäsi tähän kelkkaan, ja presidentti Biden antoi siis määräyksen, että pitää tutkia tätä niin kuin keskitettyä kryptoa, eli käytännössä keskuspankkien digirahaa, niin kyllä se
kyllä sitä ajetaan. Kyllä se tulee jossain muodossa, se olisi hyvin outoa, jos se tulisi. No tähän voisi olla aika sellainen hyvä sellainen taitekohti, jos jollain on vielä jotain kysymyksiä, niin miettikää, nostakaa vaan rohkeasti käsi pystyyn. Kiitos kaikille katsojille. Jos tykkäätte, niin mun pitäisi aina alussa muistuttaa podcastissa, että painakaa nyt ihmeessä sitä tykkäysnappia ja laittakaa kanava tilaukseen, jos olette eka kertaa katsomassa, ja näitä totta kai jaksoja saa jakaa, joten kiitos siitä, että olette olleet siellä katsomassa. Kiitos Christopherille, annetaan vielä uploadit kaikille studioyleisölle ja vieraille. Ja mietin, että tähän loppuun jo ei mitään kiirettä meillä, että tämä on tämmöinen niin kuin väli. Mutta on vähän tässä enemmän kuin väli. On. Mä ajattelin, että viimeisenä niin kuin puheenvuorona voisi olla, että mitä semmoisia erilaisia ratkaisuja olisi. Esimerkiksi voitaisiin vaikka aloittaa Tuomaksesta. Että miten jos mä lopetan? No sä voit lopettaa, joo, tehdään silleen päin. Ero Tuomari. Niin tämmöisenä niin kuin vielä yhteenvetona ehkä summa summarum, että mitä ratkaisuja, miten joku pääsee vaikka alkuun Bitcoinissa, mitä kannattaisi tehdä, jos kiinnostuu tästä. Tässä on vissi jonkunlainen kirjakin olemassa tuossa pöydällä. Niin kerro vaan ihan omin sanoin, että mitä ratkaisuja ja mitä sä suosittelisit ihmisille? Joo, no ehdottomasti siis suosittelisin ainakin perehtymään Bitcoiniin. Ihan siis yleisesti, se voi olla oikeasti todella mielenkiintoista. Siinä siis ylipäätään Bitcoiniin, kun rupeaa perehtymään, niin sä opit paljon kaikkea just talousteorioista, sä opit niinku teknologiasta, psykologiasta, paljon kaikista erilaisista osa-alueista. Ja yleisesti siis ei kannata heti mennä ja sählätä ja sijoittaa, ei ole mikään kiire. Lukekaa rauhassa ennen kuin menette ja ostelette yhtään mitään. Ja tosiaan olkaa varovaisia, vapaus tuo vastuuta. Ja jos kiinnostaa, niin ehdottomasti käykää liittymässä kaikki erilaisia keskusteluryhmiä, mitä on Bitcoinissa, niitä löytyy suomeksi ja englanniksi. Ota vaan kirja ja kerro, niin, kerro mennään Consensus Networkiin. Joo, siis ylipäätään siis esimerkiksi Telegram ja Twitteriin, niin siellä on paljon hyvää Bitcoin-keskustelua. Menkää sinne vaan ihan rohkeasti kyselemään kaikkea ja et ei ole tyhmiä kysymyksiä olemassa. Ja sitten jos kiinnostaa, niin käykää lukemaan netistä artikkeleita tai sitten löytyy tuolta kaverin tämmöinen firma, missä mikä on kääntänyt paljon Bitcoin-kirjallisuutta suomeksi ja englanniksi, semmoinen kuin Consensus.network, niin sieltä voi löytyä paljon hyviä opuksia. Mä ainakin itse suosittelen, että jos vaan lukeminen maistuu, niin tsekatkaa ihmeessä tämä Bitcoin-standardi. Se kertoo hyvinkin pitkälti mun mielestä niin kuin rahan historiasta ja just oikeastaan siitä, miten mä alustin tämän koko homman, eli että miten ollaan päädytty kultaan, ja sitten vasta ihan lopussa siinä puhutaan vähän Bitcoinista. Niin ehdottomasti mä haluaisin just antaa teille jokaiselle yhden tämmöisen kirjan. Mulla on kiitos, mutta voi olla, että se oli se, minkä mä annoin aikaisemmin. Mutta anyway, siis tossa hei suomeksi ja englanniksi, niin ottakaa ihmeessä itselle ne kirjat ja loput menee sitten katsojille. Niin, me tehdään vielä joku jonkunlainen arvoton loppu, mutta joo. Ja tämä lompakko, niin tämä oli jo ehtinyt. Kuulemma joku oli ottanut jo sen tuossa. Joo, että Rafaelin Satosi lähti kävelemään ekassa lohkossa paljastumisen jälkeen. Jep, nimenomaan. Mutta siis just tämä, että tämä on mun mielestä tosi mielenkiintoista maagista internet-rahaa. Sä voit pyörittää sitä missä vaan. No niin, ei mitään, annetaan Rafaelin apua. Kiitos paljon. Joo, no tällaisena loppukaneettina niin kullas tosiaan on se 5000 vuoden historia, ja tästä niin kuin taaksepäin kun mennään, niin jokainen jossain vaiheessa ollaan aina päädytty siihen kultaan, ja sitten se, että ollaanko me nyt just tässä siinä pivotaluhetkessä, että tästä eteenpäin kullalla ei olisi enää mitään arvoa, niin mä en itse niin kuin siihen missään vaiheessa ole uskonutkaan. Ja trendi tosiaan niin kuin keskuspankkien puolelta näyttää siltä, että varaudutaan tämmöiseen valuuttajärjestelmien uudistumiseen. Ja siinä saattaa olla, että kullalla on isoakin roolia, ainakin väliaikaisesti sitten stabilisoimaan sitä tilannetta, ja sitten siitä, mitä siitä tulee eteenpäin, niin se on sitten toinen asia. No, meidän nettisivuilta voimagold.comista löytää tietoa kullasta, pankkitoiminnasta muutenkin, ja miten me verrataan meidän palvelua siihen liittyen. Suosittelen kullan omistamista nimenomaan ehkä fyysisesti itse ranteessa tai sitten kädessä muuten, tai sitten luotettavalla osapuolella, niin kuin mitä me voimalla esimerkiksi rakennetaan. Se oli oikeastaan mun loppupuheenvuoro. Joo, annetaan. Tässä voisi ehkä selventää vielä, että Game Podcastilla meillä ei ole mitään yhteistyötä kenenkään tahon kanssa täällä. Eli paitsi mun muistaakseni Consensus Networkin, niin mulla on joku koodi, mä laitan sen tuohon tekstiosioon, jossa saa joku pienen alennuksen näistä kirjoista muistaakseni. Niin joo. Yes. Joo, haluaisin kysyä. Ota. Että missä päin niin kuin maailman kultavarastot
varannot sijaitsee, että onko esimerkiksi maita, jossa ei ole käytännössä ollenkaan kultaa, ja sitten taas, jos mietitään niin kuin vielä maan alla olevaa kultaa, niin missä ne oletettavasti sijaitsee? Joo, ihan hyvä kysymys, ja tosiaan niin aloitetaan siitä niin kuin maanalaisista kultavarannoista, niin ne on siis kultaanhan käytetään, jos mietitään kaivosteollisuutta, että kuinka paljon investoidaan siihen, että etsitään uusia mineraaleja, öljyä, ihan mitä tahansa käytännössä, mitä maan alta halutaan löytää, niin siihen käytetään semmoinen paristaa miljardia vuodessa rahaa. Ja sitten siellä mennään magneetin kanssa ja etsitään sitten ja poraillaan kalliota ja näin. Suurin piirtein puolet siitä menee kullan etsintään. Mukaan lukien kaikki öljyt sun muut, niin siis kaikista mineraalivarannoista, mitä etsitään, niin suunnilleen puolet sitä, niistä resursseista vuositasolla menee kullan etsintään. Eli kultaa on aika hankala löytää. Se on aika kallista löytää. Sitä löytyy jostain kalliosta syvältä pieniä määriä, niin kuin tuossa puhuttiin jo. Mutta se käytännössä siis niin kuin löytyy ihan ympäri maailman. Sen takia niin kuin myös suurin piirtein samaan aikaan, siis 5000 vuotta sitten, kun tämmöinen kaupungistuminen alkoi niin kuin alun perin, niin suurin piirtein samoihin aikoihin, se on 1000 vuoden käpillä, niin ihmiskunnat ympäri maailman otti samoihin aikoihin kultaa käyttöön niin kuin vaihdannan välineenä. Ihan jokaisella mantereella, vaikka niillä ei olisi ollut mitään tekemistä keskenään, niin suurin piirtein se on 1000 vuoden käpillä, niin kaikilla mantereilla otettiin kulta käyttöön vaihdannan välineenä. Eli sitä löytyy hyvin laajasti ihan joka puolelta maailmaa. Sitä löytyy myös merivedestä niin kuin miljardisosia merivettä, niin on kultaa, myös paljon muitakin lyijyjä sun muita, ihan kaikkea löytyy merivedestä tosi pieniä määriä. Eli se on hyvin hajautustu, löytyy niin kuin ympäri maailmaa ja isoimmat kultavarannot niin kuin maan alta niin voi löytyä periaatteessa miltä tahansa mantereelta. No mitä sitten tulee siihen pääkullan niin kuin kultavarantoihin tällä hetkellä jo, niin isoimpia habeja löytyy sitten New Yorkista, New York Fedin esimerkiksi niin kuin New Yorkin keskuspankki, eli osa tätä Yhdysvaltojen keskuspankkijärjestelmää, niin yksi isoimpia säilyttäjiä. Sitten Jenkeistä löytyy muutama muukin iso tämmöinen isompi kultaholvi. Struktuuri ja sitten niin Lonto on myös tämmöinen iso kaupankäynnin keskipiste. Sitten löytyy Turkkia, Moskovassa on jonkin verran kultaholveja, Kiinasta löytyy paljon, Intiasta löytyy paljon. Niitäkin löytyy tosi laajasti ihan joka mantereelta niin kuin isoja kultaholveja. Mutta sitten niin kuin maita, joilla esimerkiksi ei ole kultaa, niin Norjan valtiolla ei ole yhtään kultaa. Kanadan valtio myi kaiken kultaomaisuutensa tuossa 2016 taisi olla. Että tällaisia niin kuin muutamia isoja valtioita löytyy, joilla ei ole minkäännäköisiä kultavarantoja. Mutta Suomenkin pankilla on, taitaa olla noin 49 tonnia suurin piirtein kultaa, pari miljardia arvoltaan. Ja niin suurin osa maailman keskuspankeista omistaa kultavarantoja. Ja sitten myös suurimmasta osasta maailman maista, ehkä jotain Pohjois-Koreaa lukujen ottamatta, niin on aika yleistä, että ihmisillä on jossain muodossa sitä kultaa. Eli se on hyvin hajautunut myös se niin kuin, pinnan päällä oleva kulta. Toivottavasti vastas kysymykseen joo, vähän monimutkaisesti. Ei mitään, annetaan vielä aplodit. Yritin tuossa muuten urkkia, kun on siis lähipiirissä ihmisiä, jotka on oikeasti Suomen Pankissa, on käynyt katsomassa sitä kultaa, että missä se on. Mm. Että sitä on vissiin vain 10% Suomesta. Ne ei kerro, missä se on se Suomen kulta. No se on turvalaaksossa tuolla Vantaalla lentokentän vieressä. Joo, ei, mutta siis se muut se. Ne kerrät siitä turvalaaksossa. Mutta okei, hyvä. Olikohan toikaa semmoista, mitä pitäisi olla? No, hups. Niin, joo, mutta se, missä se on muualla, niin sitä ei sanottu. Se, joo, siinä on sitä varrellaan. Ja siinä on muuten prosenttiosuudet. Sitä urkittiin jossain vaiheessa, kyseltiin hirveästi Suomen Pankilta, että missä se Suomen kulta on. Joskus 2010-luvun alussa, joo, niin ja sitten ne julkaisi prosenttiosuudet siitä. Eli sitten siellä on niin Sveitsi ja Lontoota. Mutta sitä, että eksaktisti, että se on tästä toinen lipsahti. Joo, mutta. Ei. Niin, no siis se on. Se on vissiin julkistieto, joo. Se on julkistieto, joo. Oliko se mun loppu? Joo, sun. Mun mielestä me ollaan silleen hirveän mielenkiintoisessa vaiheessa, että me ollaan niin kuin tässä keskustelussa on käynyt ilmi, niin me ollaan niin kuin tavallaan menneen ajan ja uuden ajan välissä. Ja se on aivan selvää mun mielestä, että niin kuin sinne uuteen aikaan ei pääse niin kuin pelkästään uuden ajan menetelmillä tai niin kuin vanhaa mukana väkisin kantaen, vaan tässä pitää niin kuin muodostua jonkunnäköinen niin kuin uusi synteesi. Ja kun sitä ajattelee niin kuin, siis noin 600 ennen ajanlaskun alkuun, niin ilmestyi ensimmäiset pankit noihin Kreikan
näihin satamiin, noin trapetsiaikohan ne oli, että ne rupesi lainottaa sitten niitä, jotka kävi sitten reissussa, eli kävi kansainvälistä kauppaa, ja siinä oli iso murrosvaihe. Ja tavallaan niin nyt me nähdään se samanlainen murrosvaihe nyt, että siis että Bitcoinissa, että siellä on ilmeisesti niin kuin lainaustoimintaa tavallaan tulossa, mutta lähtökohtaisesti voidaan ajatella teosta niin kuin joku semmoinen kanta, mikä on tullut, ja sen päälle pitäisi rakentaa jotain uutta. Mm. Kun taas me tiedetään sitten, että kullassa semmoiset järjestelmät on jo olemassa, niitä on ollut pitkään. Niin tässä mun mielestä niin kuin on, me ollaan menossa niin kuin kohti jotain hirveän mielenkiintoista synteesiä. Se ei todennäköisesti, niin kuin, se läpimenovaihe voi olla kymmeniä vuosia. Et kun me nähdään, että miten tämä Bitcoin-oma kehittyy, miten tulee niin kultapohjana, miten näille valtioille käy, miten meidän rahajärjestelmä käy, niin tämä on niin iso, me ollaan todennäköisesti keskellä iso murrosvaihe, tai siis alussa, hirvittävän iso murrosvaihe alussa. Ja meidän pitää vaan luovi itsemme siitä läpi, mutta siitä tulee varmasti hyvä, kun nämä kaksi kantaa niin yhdistetään tähän nykyiseen. Et ei tässä niin kuin, mun mielestä on niin kuin tämäkin keskustelu, niin vältettiin se poteroihin juttuminen ainakin osittain. Niin, kyllä siitä löytyy niin kuin paljon hyvää ja niin kuin uusi suunta, mä oon ihan varma. Nyt vaan pitää hyväksyä se, että meillä on massiivinen epävarmuus niin kuin tulevin vuosina. Niin kyllä, mutta kyllä tämä tästä. Kyllä tästä käy hyvin vielä. Ei, sanotaan sillä on. Joo, tämä oli erinomainen keskustelu. Hei, kiitos vielä kaikille vieraille oikein paljon vierailusta ja kiitos kaikille studioyleisölle ja kaikille teille siellä, jotka katsoitte mukana. Muistakaa vielä, painakaa tykkäysnappia, tilatkaa kanava ja tulkaa kommentoimaan, mitä mieltä te olette. Kumpi teidän mielestä parempi vai joku synteesi, niin kommentoikaa alapuolelle ja laittakaa. Meillä on virallinen polli. Okei, teillä on polli. No, mulla. Se on mulla täällä. No katsotaan, virallinen polli. Minä voitin. Katsotaan, virallinen poll tällä hetkellä. Keskuspankki voitti. Kulta vai Bitcoin? Täällä on 24, eli 62% Bitcoin ja 15 sanovat kulta, 38%. Eli tämä on tällä hetkellä virallinen poll. Mutta näillä mennään. Kiitos, iso kiitos Christopherille. Sitten vielä tämmöisenä uuden ideana sovittiin, että Christopherilla on tulossa jotkut bileet vapauden puolesta ensi perjantaina. Missä päin oli? Kaivohuoneella, joten tähän ihan loppuun tämmöinen pieni tapahtuma vielä, jos haluatte tulla tämmöisiin live-tapahtumiin ja jääkää odottamaan seuraavaa Kempen podcastin live-lähetystä. No mä tuun varmaan sinne käymään, joo kyllä. Niin, ei muuta kuin hei, kiitos vielä, antakaa isot aplodit itsellenne, mahtavaa, että tulitte mukaan. Ja ei muuta kuin seuraavaa Kempen podcastin live-jaksoa. All right. No, tänään ollaan viettämässä ensimmäisiä virallisia vapauden puolesta jatkoja. Samanhenkisiä ihmisiä kerrankin saman katon alla. Täällä on kaikkea, täällä on tietokilpailua, täällä on hieman komiikkaa, täällä on ihmisten kanssa sosialisointia, juttelua. Nostakaa käsi ylös, jos joku on kuullut, että valot tulee pohjoista. Törkeen kova DJ-setti menossa tällä hetkellä. Suodattaminen ja sensuuri, vapauden ajatus ohi on. Lämmitellään liekeissä, modernin kirja rovi on. Tais testi kuinka hipasta aivo kuorta joti. Niinku höykäis mikromuovi ja muumioitus kotiin. Punainen lasi. Milloin päätäntä valta ja päällä sä puvut 13 verilinjaa. Eliitti sun... Ihan sairaan hienot bileet. Isot kiitokset. Ensi kerralla nähdään.